20. päivä syyskuuta vuonna 2025. Se oli lauantai. Kello oli noin 17.30, kun minä ja pari mun kaveria astuttiin Tampereen ylioppilasteatterin odotusaulaan. Muutama tunti myöhemmin, vähän ilta 8 jälkeen, me astuttiin pois teatterista Tampereen kaduille ja mä olin täysin ällikällä lyöty ja poissa tolaltani. Ja vaikka mä en sitä siinä hetkessä heti tajunnutkaan, niin mun elämä oli muuttunut. Terve vaan kaikille, mä oon Otso Edward, tai ihan vaan Otso, tai ihan vaan Edward. Ei niin väliä. Mä en oo mikään YouTubettaja. Mä kuvaan lähinnä hauskoja shitpost-videoita tai jotain lyhyitä klippejä nettiin, ilman että mä oon koskaan oikeastaan halunnut tehdä mitään merkityksellistä niillä. Mä en oo hyvä editoimaan, mä en oo hyvä kuvaamaan, mä en oo erityisen luonteva kameran edessä, eikä mulla oo minkäännäköistä välineistöä. Mulla ei oo mikrofonia, mulla ei oo kameraa, mulla ei oo mitään. Tää video kuvataan mun puhelimen ääninauhurilla ja mä toivon, että se riittää. Mä kuitenkin halusin tehdä videon aiheesta, joka on koskettanut mua ihan valtavan paljon. Aiheesta, joka on ollut mun mielessä aika helvetin paljon viimeiset puoli vuotta ja itse asiassa pidempäänkin. Ja aiheesta, jonka mä koen, että on oikeasti muuttanut mua ihmisenä. Kuten varmasti otsikosta näette, niin tänään mä tuun käsittelemään Undertale-musikaali Toiveista ja unelmista nimistä teatteriesitystä. Tämä video tulee spoilaamaan täysin Undertalein sekä tämän kyseisen musikaalin. Eli jos et ole peliä pelannut tai musikaalia katsonut, sä et tuu saamaan tästä videosta hirveästi irti. Ottakaa huomioon myös se, että mä en ole mikään ammattimainen kriitikko, mulla ei ole minkäännäköistä media-alan koulutusta, enkä mä oikeastaan tiedä, mistä mä puhun kunnolla. Mä en ole mikään ammattilainen, mä oon vaan Juntti Lohjalta. Joten tää video tulee olemaan lähinnä mun ajatuksia, tunteita, kokemuksia, fiiliksiä ja random paskaa, mitä mä haluan kertoa teille. Lähinnä vaan mun tapa purkautua. Tää video ei tule myöskään olemaan visuaalisesti kovin kiinnostava, sillä tää tulee olemaan vasta kun mä istun täällä mettässä ja höpötän sinne kameralle. Mä tuun välillä näyttämään jotain kuvia tai mahdollisesti videoklippejä sekä vilauttelemaan nimiä ja ihmisten sometilejä tohon näytölle. Mutta muuten ottaen tässä ei tule olemaan mitään sen kummempaa. Eli tää on hyvä video laittaa vaikka jonnekin taustalle kuulumaan samalla kun teet jotain muuta, siivoat, laitat ruokaa, piirrät, mitä ikinä. Mä haluan tässä kohtaa jo kiittää jokaista teistä, joka haluaa katsoa tai kuunnella tämän videon edes osittain tai joitain pätkiä tästä vaan. Mä oon jauhannut tähän alkuun tarpeeksi, siirrytään itse asiaan. Aloitetaan pienellä pohjustuksella. Mun ensikosketus Undertalein oli muistaakseni vuonna 2018. Mä olin tuolloin 12 vuotta vanha ja mun sen aikainen paras ystävä ja vielä nykyäänkin hyvä ystävä esitteli mulle tämän kyseisen pelin. Mä seurailin hänen pelailuitaan ja aloin kiinnostua. Mä hankin myös sen pelin itselleni. Ja mä pelasin Undertalein. Ja mä rakastuin. Ihan satasella. Mä olin obsessoitunut. Undertaleista muodostui välittömästi mun kaikkien aikojen suosikkipeli. Ja sitä se on vielä tänäkin päivänä. Mä rakastan Undertalea koko sydämeni pohjasta. Ja mä en oikeastaan usko, että mikään peli tulee ikinä selättämään Undertalea kaikkien aikojen parhaana pelinä mun silmissä. No, mä elin ja hengitin Undertalea mun nuoruusvuosina. Tai nuorena teinivuosina. Mä vietin paljon aikaa Undertale-fandomissa, mä katsoin ihan järkyttävästi Undertale-videoita, mä katsoin läpipeluita, mä kuuntelin biisejä, sekä fanibiisejä että virallisia biisejä. Mä piirsin Sanssi mun kouluvihkoon joka ikinen päivä, mä piirsin paljon Undertale-fanarttia ylipäätänsä. Mä olin obsessoitunut. Henkeen ja vereen. Mä elin ja hengitin Undertalea joka ikinen päivä. Mutta miten kaikkien obsessioiden kanssa yleensä ihmisillä tuppaa käydä, tai ei tietenkään joka tapauksessa ja kaikilla, mutta hyvin useilla meistä, niin ne alkaa laantua ajan myötä. Ja niin myös mulle kävi. Mä aina rakastin Undertalea ja aina välitin Undertaleista, mutta aikaa kului, vuodet vieri ja Undertale ei ollut enää se mun henki ja veri. Mä sain elämässä muita asioita ja se on ihan normaalia. Vuosi oli 2024. Mä olin Hypeconissa tuolloin. Mulla tuli vastaan esittelypöytä, jossa oli Undertale-musikaalin edustajia. Mä sain silloin kuulla tästä tuotannosta ensimmäisen kerran. Mä juttelin heidän kanssa lyhyesti, ostin muutamia tarroja ja kyselin, ja he kertoivat, että he on Toby Foxin luvalla tekemässä suomalaista fanimusikaalia Undertaleista, joka he haluaisi esittää mielellään saman tai ensi vuoden aikana. No,
Siinä kohtaa mietin, että cool, siisti juttu, pitääpä pistää korvan taakse. Mutta oikeastaan vaan ohitin asiaa ja jatkoin eteenpäin. Ja jälleen kerran aikaa kuluu, noin vuosi itse asiassa. Taas tullaan Hypeconiin vuonna 2025. Mä huomasin, että Undertale-musikaali esitettiin tuolloin siellä, mutta meillä oli sinä iltana ystävien kanssa muuta hommaa varattuna. Meillä oli bileet, kaverin synttärit, eikä suurinta osaa oikein kiinnostanut mennä näkemään se. Meillä oli siellä vain pari Undertale-fania. Ja totesin, että se varmasti estetään myöhemminkin uudestaan, joten en mene sitä tällä kertaa katsomaan. Seuraava kerta, kun Undertale-musikaali esitettiin, se oli Drakonissa. Ja mä olin silloinkin paikalla. Ja mä en silloinkaan mennyt katsomaan Undertale-musikaalia. Lähes sama juttu kuin viimeksi. Meillä oli kavereiden kanssa muuta suunniteltuna. Me haluttiin vähän viettää iltaa, vähän hengata, tutustua Tampereeseen. Eikä siellä ollut oikeastaan ihmisiä, ketä kiinnostaisi katsoa Undertale-musikaalia, joten me ei sitä menty katsomaan. Joten mä skippasin sen taas, mutta jäin miettimään, että mun on pakko kuitenkin nähdä toi jossakin kohtaa. No, siitä olisiko ollut viikko tai pari. Mä olin viettämässä aikaa kotona, kun Undertale-musikaalin Instagram-tilille tulee ilmoitus, että seuraava esitys on Tampereella Ylioppilasteatterissa 20. päivä syyskuuta. Siinä kohtaa mä pohdin, että mä haluan tämän esityksen nähdä jossain kohtaa, ja mulla on tällä hetkellä ihan tasaiset tulot ja hyvin aikaa, toi on viikonloppuna, pitäisikö mennä? Joten mä otin yhteyttä pariin ystävään, kysyin, että kiinnostaako teitä, ja kyllähän heitä kiinnosti. Joten me varattiin Airbnb:t, vanattiin junaliput, ja päätettiin, että tehdään reissu Tampereelle. No, päivät vieri, ja 20. päivä syyskuuta koittaa. Helsinkiin hypätään junaan, ja lähdetään Tampereelle aikaisin aamusta, tai aamupäivästä. Suunnitelmahan meillä oli se, että käydään vähän syömässä, hengataan Tampereella, käydään nopeasti Airbnb:llä, ja sitten illasta mennään katsoa Undertale-musikaali, joka on semmonen kiva lämpäri illalle, jonka jälkeen me lähdettäisiin Tampereen yöelämään tutustumaan, katsomaan vähän millaisia on baarit ja yöklubit ja muut tämmöiset. Me puhuttiin paljon sinä päivänä ennen musikaalia siitä, että millainenkohan se on. Ja tässä kohtaa mä teen tunnustuksen, mikä mua hävettää ja mikä on mun mielestä ollut todella lapsellinen oletus ja typerä, mutta sanon suoraan, että mä en uskonut, että se musikaali voisi olla erityisen hyvä. Mua kiinnosti nähdä se. Mä ehdottomasti halusin tietää, mitä on meneillään, vähintään sen novelty-arvon takia, mutta mä ajattelin lapsellisesti ja tyhmästi, että voiko fanien tekemä musikaalituotanto, non-profit, oikeasti olla niin kuin hyvä. Mä mietin, että okei, se on varmaan semmonen vähän kämänen, ehkä se on, mä vihaan tämän sanan käyttöä todella paljon, mutta ajattelin, että onkohan se kringe. Mutta mä halusin joka tapauksessa nähdä sen, ja me kaikki oltiin yhtä mieltä siitä, että siitä varmasti saa jotakin irti, niin kuin vähintään mielenkiintoisen kokemuksen, jos ei mitään muuta. Joten me mentiin, tai ainakin minä menin Ylioppilasteatteriin aika matalilla odotuksilla. Mä otin, että parhaimmillaan se on ihan kiva, ja huonoimmillaan se on semmonen kringefesti, jolle voi vähän hekotella, että olipa siinäkin show. No, kuten varmasti olette tähän mennessä osannut arvata videon otsikosta päätellä ja alkusanoista nähdä, se ei ihan ollut se, mitä mä odotin. Kun esitys oli alkanut, ei mennyt kovin pitkään, kun mun mielessä klikkasi ja mä tajusin, että ei vittu, tää on oikeasti hyvä. Tää on ihan saatanan hyvä. Tosi nopeasti kaikki ne mun niinku pilkalliset ja lapselliset ajatukset siitä, että voiko tämmönen show mukaan oikeasti, voidaanko se tehdä hyvin, oli ihan tipotiessään. Mä vaan mietin, että mä en itse asiassa miettinyt yhtään mitään. Mun katse oli vaan liimautunut siihen näyttämöön. Mä olin vaan, että täysin poissa tolaltani. Mä seurasin intensiivisesti koko showta, ja kun mä sain nähdä sen, niin musta tuntui siltä, kun mut olisi viety takas kesään 2018. Takas niihin lapsuuden päiviin, kun mä ensimmäisen kerran pelasin Undertalein. Kun mä ensimmäisen kerran sain kokea ne tunteet ja kokemukset, mitkä se peli on mulle antanut. Mä otin irti jokaisen sekunnin siitä showsta ja jokaisesta hetkestä, jokaista biisistä, jokaista roolisuorituksesta, kaikesta. Kaikesta vaan huoku se, että joka ikinen henkilö ja joka ikinen tyyppi, ketä on ollut tekemässä sitä, niin kuin on selvästi antanut sille kaikkeensa, tehnyt sen niin kuin rakkaudella ja antaumuksella, ja se oli se, mikä paistoi siitä kaikesta läpi, ja se oli oikeasti se, mikä sai mut rakastumaan tähän showhun ihan totaalisesti. Mä olin niin korkealla sen ensi kerran jälkeen, mä niin kuin lensin pilvissä. Se oli vaan niin upea show. Mä oikeasti tuntui siltä, kun mä olisin päässyt kokemaan Undertalein ensimmäistä kertaa uudestaan.
Se oli tunne, jota mä en uskonut, että mä ikinä saisin takas. Sä voit pelata hyvän pelin vaan kerran ensimmäisen kerran. Sä voit katsoa elokuvan ensimmäisen kerran, vaan sen ensimmäisen kerran. Ihmiset ei saa yleensä niin kuin toistaa noita kokemuksia, koska se on vähän niin kuin mahdotonta, mutta Undertale-musikaali toiveista ja unelmista antoi mulle tämän kokemuksen uudestaan. Kokemuksen, jota mä en ikinä uskonut, että mä saisin takaisin, ja jota mä olin etsinyt just fandomia ja kaiken kautta niin pitkän aikaa. Se herätti musta jälleen kerran tämän Undertale-huuman, sen niin kuin rakkauden, mikä mulla on ollut sisällä kaiken aikaa, ja niin kuin yksinkertaisesti se oli vaan uskomaton. Mutta se on kaksiteräinen miekka, koska samaan aikaan sen shown näkeminen ensi kerran jätti mulle sisälle uuden kaipauksen nähdä Undertale-musikaali toiveista ja unelmista taas ensimmäisen kerran, joka taas sitten on oma mahdottomuutensa. En usko, että saan 3. kertaa tässä asiassa. Tuntuu, että nämä mun ensimmäiset kerrat on nähty. Me kaikki oltiin täysin häkeltyneitä siitä. Me puhuttiin tuntikausia. Siis oikeesti mä liioittelematta, me puhuttiin varmaan 2-3 tuntia siitä, miten uskomaton se show oli. Me jauhettiin niitä yksityiskohtia. Mä muistan, kun me oltiin meidän Airbnbin kerrostalon katolla ja me juotiin seltsereitä, tai mä join seltsereitä, muut kaverit joi mitä joi. Ja me puhuttiin vaan kaikista yksityiskohdista, kaikista asioista, mitkä meillä oli jäänyt siitä mieleen ja kaikesta, mikä siinä oli ollut niin huikeeta. Mä oon aika heavyweight, mitä tulee alkoholiin. Ja mä join sinä iltana paljon, mutta mä olin niin korkealla jo valmiiksi, että alkoholi ei enää niinku purru samalla tavalla. Mä pystyin upottaa niinku juoman perään ja olo on vaan niinku sama pilvissä leijaileva fiilis. Se oli niinku kuin huumetta. Me jopa Tampereen tuolla kaduilla nähtiin pari jätkää, jotka oli myös käynyt katsomassa Undertale-musikaalin. He oli meitä vähän vanhempia, tosi siistiä tyyppejä, oli mukava jutella heidän kanssa. Ja kun me nähtiin puistossa, niin me oikeasti intoiltiin varmaan puoli tuntia yhdessä siitä, mitä hieno show se oli. Ja juteltiin siitä, että vittu, että se oli oikeasti siisti. Se oli vähän niin saatanan hieno kokemus nähdä se ensimmäisen kerran. Me viettiin kuitenkin hauska ilta, intoiltiin tästä asiasta ja lähdettiin sinne baareihin, niin kuin oli tarkoituskin alun perinkin. Seuraava päivä koittaa ja krapulaisena mä istun junassa määränpäänä koti. Ja mä koin sen saman masentuneisuuden tunteen, mitä ihminen kokee just sen kerran jälkeen, kun hän on ensimmäisen kerran pelannut jonkun hienon pelin, katsonut hienon elokuvan, lukenut hyvän kirjan. Sen tyhjyyden tunteen sisällä. Mä muistan, mitä mä katoin ikkunasta ulos, kuinka Tampereen rautioasema haihtuu kauemmas ja kauemmas ja kuuntelin Undertalen soundtrackia. Mä olin todella maassa sinä päivänä. Koko se päivä meni vähän niin kuin sumussa, tietynlaisessa sumussa. Mä kattelin haikeasti Undertale-musikaalista otettuja kuvia, yhteiskuvia näyttelijöiden kanssa, selailin heidän Instagram-sivuja, tutustuin heidän kontenttiin ja mietin, että mun on pakko nähdä se uudestaan. Mä menin kotiin ja kun mä olin päässyt kotiin ja illalla mun piti lähteä kauppaan, täällä oli tosi kova myrsky silloin, satoi ihan helvetisti. Mä hyppäsin pyörän selkään, lähdin käymään kaupassa, pistin kuulokkeet päähän ja laitoin Histämän soimaan. Ja mä itkin koko matkan sinne kauppaan. Mä itkin matkan takaisin, kun mä olin päässyt mun huoneeseen hiljaisuuteen, niin mä itkin koko illan käytännössä itteni uneen. Ja sen jälkeen olin tosi pitkän aikaa masentuneissa fiiliksissä. Mutta mä tiesin siinä kohtaa vielä, että mä tuun näkemään sen uudestaan. Ei se mitään. Mä vannoin itselleni siinä kohtaa, että mä tuun katsoa Undertale-musikaalin vielä niin monta kertaa, kun mä vaan pystyn. Vuosi vaihtuu, 2026. Helmikuussa ystävänpäivänä tuolla Lumosalissa Vantaalla taisi olla. Undertale-musikaali estetään jälleen. Mun alkuperäinen tarkoitus oli mennä katsoa molemmat showt, mutta mulla oli ollut niin saakelisti hommia sen aikaisempana iltana, että mä en yksinkertaisesti pystynyt herään riittävän aikaisin, että mä olisin ehtinyt lähteä. Mä olin muutenkin ollut vähän kipeänä aikaisemmalla viikolla, joten mä olin vielä toipumassa. Mutta mä menin katsoa sen illan viimeisen shown ja se oli loistava. Se ei ollut sama kokemus kuin ensimmäisellä kerralla luonnollisesti, mutta se oli kuitenkin upea ja mä olin jälleen kerran tärinöissä. Mä yritin kalastaa sitä samaa haita, minkä mä olin ensimmäisen kerran saanut. Me vietettiin taas kiva ilta, mutta tällä kertaa mä olin enemmän masentunut kuin viime kerralla. Mä en juonut yhtä paljon, mä en jutellut ihan yhtä paljon kavereiden kanssa. Mä lähinnä makasin sohvalla ja pohdiskelin sitä, miten merkityksellinen tämä musikaali oli mulle. Nyt viime viikonloppuna tämän videon kuvaushetkestä, viime lauantaina 2. päivä toukokuuta, Undertale-musikaali esitettiin vielä 2 kertaa, 2 viimeistä kertaa livenä. Meillä oli jälleen kerran kavereiden synttärit samana päivänä, mutta
tällä kertaa me mentiin katsomaan se kaveriporukan kanssa. Meitä oli aika iso määrä, varmaan puolet bileväestä. No okei, ei ihan puolet, mutta semmonen reilu kourallinen. Idea oli se, että me mennään katsomaan Undertale-musikaalia, mennään sitten juhlapaikalle ja sitten loput väestä, jotka ei tullut katsomaan musikaalia, tulee sitten vähän myöhemmin sinne paikalle. Me valitettavasti käytiin katsomaan vaan tää ensimmäinen show. Meidän juhlasuunnitelmat kohdistu iltaan, joten oli pakko mennä katsoa päivällä. Ja mä oon vähän surullinen siitä, että mä en saanut nähdä viimeistä kertaa koskaan, mutta se on mitä se on. Joten mun viimeinen kerta, kun mä näin Undertale-musikaalin livenä, oli 2. päivä toukokuuta, ensimmäinen esitys sinä päivänä. Ja me juhlittiin ja pidettiin hauskaa ja puhuttiin taas siitä, miten upea se oli. Ja sen jälkeen mä oon ollut varmaan kaikista pahimmassa masennusfiiliksissä tästä koko tuotannosta. Mä oon vasta nyt alkanut pikkuhiljaa toipumaan tästä mun olotilasta. Mä oon monta päivää oikeesti niinku on and off itkeskellyt, selaillut nettiä, kuunnellut Undertale-biisejä. Mä oon pohdiskellut näitä asioita tosi paljon, että koko musikaalia tosi paljon ja ollut aika masentuneissa fiiliksissä. Mä koen, että tämä musikaalin näkeminen on muuttanut mua oikeasti ihmisenä. Kun mä ensimmäisen kerran näin Undertale-musikaalin, niin sen jälkeen mä en ole enää ollut sama ihminen. En ainakaan täysin sama kuin ennen. Mä oon alkanut nähdä asioita eri tavalla ja mä oon alkanut toimia eri tavalla. Mä oon halunnut olla aktiivisesti parempi versio itsestäni. Käytännössä koko mun nuoreen aikuisuuteen asti, ennen kuin mä näin Undertale-musikaalin, mä oon aina ajatellut, että unelmat on vähän tyhmää paskaa. Mä oon aina ollut aika kyyninen ihminen, mä oon mulkku, mä en oo kovin kiva jätkä. Mä oon vähän perseestä ylipäänsä. Niin mä en oikeastaan oo hirveästi niinku kelannut, että mitä mä haluan tehdä mun elämällä, minkälaisia unelmia mulla on, minkälainen ihminen mä haluan olla. Mä en oo uskaltanut toivehtia asioista ja unelmoida asioista. Musta tuntuu, että mä oon alkanut uskoa unelmiin ja mä oon alkanut uskaltaa olla enemmän semmoinen ihminen, ketä mä haluan olla aktiivisesti. Musta tuntuu, että mä oon tehnyt elämässäni enemmän omanlaisia päätöksiä, muokkautunut enemmän semmoiseksi versioksi itsestäni, mitä mä haluan. En tietenkään kaikilla aspekteilla. Kukaan meistä ei ole täydellinen, kukaan meistä ei osaa tehdä kaikki asiat oikein. Musta tuntuu, että mulla on ollut tosi monessa asiassa oikea suunta elämässä sen jälkeen. Vois sanoa, että mä oon alkanut uskoa toiveisiin ja unelmiin. Tää musikaali herätti mussa tän Undertalein pääsanoman, tän pääidean uudestaan ja se on herännyt mussa ilmielävänä henkiin. Ja mä olen niin uskomattoman kiitollinen ja onnellinen siitä, että mä oon saanut tän musikaalin nähdä ja todistaa omin silmin, kokea tän huikean kokemuksen. Ja mä haluan esittää vilpittömän ja nöyrimmän kiitokseni joka ikiselle teistä musikaalin jäsenistä, tuotantotiimistä, lavatiimistä, jokaiselle teille siitä, mitä te olette tehnyt mulle. Mä tiedän, että mä oon vain joku tuntematon juntti Lohjalta. Mä en tunne ketään teitä henkilökohtaisesti. Ja mä en ole ollut osana tätä musikaalituotantoa itse, mutta tää on merkinnyt mulle ihan helvetin paljon. Enemmän kuin mä oikeastaan osaan niin kuin sanoin sanoa kunnolla. Tää videokin antaa vaan ehkä niin kuin pintapuolisen käsityksen siitä, mitä mun mielessä on oikeasti käynyt. Mä oon käynyt niin paljon tunnekuohua, niin paljon asioiden pohdiskelua ja mietiskelyä läpi. Mä oon vaan niin... Mä en edes osaa sanoa enää oikeesti. Se musikaalin ensikerran näkemisen jälkeen töihin palaaminen oli tosi vaikeeta. Mä olin mun työpaikalla, mä olin ihan kuollut, mä olin valvonut pitkiä öitä, kuunnellut Undertalein soundtrackia, pohdiskellut ja niinku käynyt vaan tätä koko musikaaliasiaa läpi. Ja musta tuntuu, että mä oon nyt antanut teille aika hyvän käsityksen siitä, mitä mun mielessä on käynyt läpi tämän musikaalin takia. Ja minkälaisia asioita tämä musikaali on tehnyt mulle. Mä tajusin, että mä haluan inspiroida ihmisiä, mä haluan, että mä voin herättää muissa ihmisissä samanlaisia tunteita, mitä mussa on herätetty. Ja mä haluan tehdä sitä, mitä mä rakastan, enkä vaan sitä, mitä täytyy. Ja vaikka mä en tiedä, miten mä sen vielä teen, mä tuun etenemään sinne. Pikkuhiljaa, päivä kerrallaan ja asia kerrallaan. Nyt kun mä oon käsitellyt tämän musikaalin tunteet ja mun ajatukset tästä tälleen niin kuin henkilökohtaisella tasolla, mä voisin siirtyä puhumaan tämän musikaalin yksityiskohdista, jotka on mulle painunut mieleen ja joista mä ylipäänsä vaan haluan hehkuttaa ja tuoda esille. Kuten mä sanoin jo, mä en ole mikään teatterialan ammattilainen, mä en tiedä hirveästi mistään mitään, mutta mä haluan puhua vähän niin kuin jutuista, mitkä osu mulla silmään, korvaan, kaikkialle.
musiikeista hieman, näyttelijäsuorituksesta hieman, koreografiasta hieman, kirjoituksesta hieman, tommoista asioista. Ja joo, vittu. Siirrytään puhumaan siitä. Helposta on hyvä aloittaa, nimittäin kirjoitus. Tämähän on sinänsä aika suorasukainen juttu. Kirjoitus ja tarina on Undertalein tarina, vaan niinku laittu näyttämöille. Luonnollisesti, koska Undertale on 6-10 tuntia pitkä peli, riippuen vähän pelaajan nopeudesta ja kokemuksesta, niin paljon asioita ollaan jouduttu poistamaan, jonkun verran asioita ollaan jouduttu tiivistämään, monia asioita ollaan jouduttu yhdistelemään. Ja kirjoituksestahan Undertale-musikaalissa vastaa Niki Mustaparta, joka on muuten tosi siisti tyyppi. Hän toimii myös musikaalin graafisena suunnittelijana sekä ohjaajana. Ja suosittelen ehdottomasti käymään tsekkaamassa hänen somet ja alustat. Tosi siisti jätkä. Niki on tehnyt todella hyvän duunin tässä kirjoituksessa. Tämä musikaali mun mielestä kääntää tämän pelin tarinan niin tiukaksi paketiksi kuin vaan voi olla niin kuin mahdollista tämmöiselle musikaalille. Monia asioita ja kohtauksia tästä pelistä on joko lyhennetty, siirretty, vähän muokattu tai yhdistelty muiden kohtausten kanssa. Ja mun mielestä tämä kokonaisuus toimii hyvin. Muutamina hyvinä esimerkkeinä mulle tulee mieleen Mad Dummy, joka on heti shown alussa. Normaalisti Undertaleissähän Mad Dummy tulee siinä kohdassa, kun sä oot jo noin Waterfallin puolessa välissä. Ja kieltämättä, jos se olisi tullut siellä välissä, niin se ei olisi palvelutta musikaalia ihan yhtä hyvin. Siinä missä pelissä se toimii vaan tämmöisenä niin kuin callbackina ja hauskana niin kuin läppäbossina, niin tässä musikaalissa Mad Dummyn rooli on enemmänkin opettaa Friskiä päähahmoa tai niin kuin tehdä hänelle hyvä tämmöinen pohja sille, että minkälaisia taistelut tulee olemaan. Samaa tekee myös Hirviöiden pilkkalaulu, joka on suoraan se Mad Dummya edeltävä kohtaus. Molemmat näistä pohjustaa Undertalein taistelumekaniikat tosi hyvin ja antaa katsojalle kuvan siitä, että miten tämä Undertalein taistelusysteemi on adaptoitu tähän näyttämölle. Muita muutoksia, mitä mulle tulee mieleen, on muun muassa se, että konflikti Papyruksen kanssa ei mene ihan samalla tavalla mitä pelissä. Siinä missä pelissä Papyrus on ensin tämmöinen este ja koominen arvo tälle tarinalle, jota hän tosin on koominen arvo myös tässä musikaalissa, niin hän toimii pelissä enemmänkin tämmöisenä aluksi esteenä ja puzzlejen antajana, ja sen jälkeen tulee hänen bossitappelu. Musikaalissa Papyruksella ei varsinaisesti ole bossitappelua missään kohtaa, koska Papyrus ei edes yritä oikeastaan taistella Friskiä missään kohtaa, vaan hän toimii puhtaasti vaan tämmöisenä esteenä ja ikään kuin Undynein kätyrinä, joka sitten vähän lähtee omille reissuilleen siinä matkalla. Ja tämä mun mielestä toimii hyvänä muokkauksena ja on niin kuin oikein fiksusti tehty, että saadaan yhdistettyä tämä Undyne tähän helpommin ja vähän yhdisteltyä asioita ja juttuja tältä pelistä, koska se olisi voinut olla tosi akvardi, jos oltaisiin lähdetty ensin tekemään Papyruksen tappelu ja Papyruksen puzzlet yrittää tuoda siihen ja sitten sen jälkeen Undyne. Se on helpompi kuin vähän pistää ne tommoiksi NS-yhteiseksi paketiksi ja sitten se on niinku helpompi tuoda näyttämöille ja yhdistellä kohtauksia orgaanisesti. Nähdään myös muun muassa kohtaus Papyruksen ja Undynen kanssa, mitä ei ole pelissä, joka kuitenkin ottaa inspiraatiota yhdestä keskustelusta. Tai ainakin ymmärsin, että ottaa inspiraatiota Papyruksen ja Undynen välistä keskustelusta, jotka he käy siellä Waterfallin reunalla. Myöskään, koska kyseessä on musikaali, niin joka ikistä tappelua ja peruspahista ei ole pystytty tuoda tappelun muodossa esille. Undertaleissahan se joudut paljon tapella erilaisia persoonallisia vastustajia, ja Undertaleissa niin se koko juttu on vähän niin kuin se, että jokaisella hirviöllä on omalainen persoonallisuus ja heillä on omat mekaniikat, miten se taistelu saadaan ratkaistua rauhanomaisesti toimimalla. Niin tätä ei tietenkään ole voitu tähän laittaa, koska se olisi tosi akvardia jatkuvasti keskeyttää show siihen, että tulee joku random kaveri tappelemaan Friskiä vastaan, mutta se miten tämäkin on ratkaistu on mun mielestä tosi nokkela, nimittäin sen sijaan nämä viholliset osoittaa omaa persoonallisuuttaan ja omia luonteenpiirteitä ja muuta vastaavaa sitten enemmän sivurooleissa. Esimerkiksi kun Frisk on matkaamassa pelissä Snowdin Towniin, niin matkalla tulee useita eri koirakaartin jäseniä vastaan, joita Frisk sitten tappelee yksi kerrallaan vastaan. Niin sen sijaan tässä musikaalissa on yksinkertaisesti lisätty nämä koirat Undynen ja Papyruksen kohtaukseen, jossa he toimii niin kuin taustahahmoina, vakoojina Undynelle tietyssä kohtaa ja auttaa Undynea taistelemaan Friskiä vastaan. Ja samalla heidän persoonallisuuksia näyttää eleitten ja piirteiden kautta ja
Se on mun mielestä todella hyvin, tai niin kuin fiksusti päätetty. Myös paljon muita sivuhahmoja nähdään taustalla vaan pyörimässä, hyörimässä, tanssimassa musiikkiesitysten aikana, ja se toimii oikein hyvänä. Paljon ikonisia hahmoja ja paljon kiinnostavia sivuhahmoja on saatu esille, vaikka he ei olekaan ihan niin kuin välttämättä kaikki puheroolissa, niin on silti tuotu paljon sitä pelin ikonisia ja tärkeitä asioita mestoille. Myös konflikti Mettatonin ja Alfuksen kanssa on hieman tiivistetty, mutta hyvin ymmärrettävillä tavoilla kanssa, ja mun mielestä nämä kaikki muutokset on ollut todella paikallaan. Myös True Lab on kokonaan poistettu, tai sitä kohtausta ei ainakaan silleen näytetä. Musikaali kyllä implikoi, että Frisk käy siellä True Labissa, ja sen aikana tapahtuu tämä Alamaan tarina, jossa käydään Asrielin ja Charan tarina läpi, ja implikoidaan, että Frisk just käy True Labissa. Amalgamate on kuitenkin saatu lisättyä Alfyksen laboratorioon vähän niin kuin lemmikeiksi. Ne on huomattavasti kevyemmällä tunnelmalla lisätty sinne enemmänkin semmoiseksi taustagagiksi tai vitsiksi, joka on myös todella ymmärrettävää, koska musikaalihan on kaikille niin kuin perheen pienimmille myös, niin jos lähdettäisiin lisäämään True Lab semmosena kuin mitä se pelissä on, niin se voisi olla hieman synkkä. Joten niin kuin ymmärrän kyllä myös tämän muutoksen, ja olen tosi tyytyväinen siihen, että ne on saatu kuitenkin lisättyä ja tuotua sinne showhun mukaan. Niin. Mun mielestä ne on kaikki aika lailla semmosia orgaanisia lisäyksiä, ja ne on ketjutettu mun mielestä todella loistavasti. Tämän pelin niin kuin tarinan kulku ja sujuvuus on saatu toimimaan tosi hyvin. Ne asiat, mitkä on poistettu, niin ei ole ollut niin relevantteja. Ne asiat, mitä on leikkailtu, niin ne on ollut semmosia, mistä on varaa leikata. Ja ne, mitä on yhdistelty, on tehty nokkelasti ja hyvillä päätöksillä mun mielestä. Ja mun mielestä tämä kertoo siitä, miten todella hyvä kirjoittaja Niki Mustaparta on. Hän on tehnyt helvetin hyvää työtä tämän kanssa. Ja tästä ehdottomasti ihan valtavat krediitit hänelle. Kaikki kohtaukset on kirjoittu hyvin, dialogi tuntuu todella orgaaniselta ja hyvin hahmoille luontevalta. Toki suuri osa dialogista, tai todella paljon tästä dialogista, on ihan suoraan pelistä otettua, joka on hyvä asia. Ja myös jonkun verran lisäilty sinne omia juttuja, mutta ne on just vaan sen takia, että saadaan se musikaali toimimaan paremmin, ja sitten luonnollisesti vitsejä ja kaikkia muita tämmöisiä heittoja lisäilty sinne. Ja kaikki niistä tuntuu hyviltä ja erittäin sopivilta tähän musikaaliesitykseen. Tarina on hellyyttävä, koskettava, mutta myös hauska ja osaa olla kiinnostava ja pohdiskella erilaisia asioita myös. Tarinassa käsitellään luonnollisesti ystävyyttä, rakkautta, yksin jäämisen tunnetta, toiveita, unelmia, kaikkia mikä on Undertalein ytimessä, ja se tekee sen mun mielestä todella hyvin. Mä en oikeastaan tiedä, että voisiko kukaan tehdä parempaa duunia. Tää tarina on sopivan koskettava, sopivan hauska, sopivan intensiivinen. Se on todella hieno tasapainottelu kaikkien näiden tunteiden välillä, ja se osaa antaa kaikille oikean arvon mun mielestä. Jokaisella hahmolla on mun mielestä hyvin ruutuaikaa, tai ei ruutuaikaa, mutta niin kuin näyttämäaikaa. Jokaisella on vähintään se pieni hetki loistaa, kun he saa niitä omia kohtauksia. Ja pelistä on käytetty paljon materiaalia todella hyvin ja asiallisesti. Sanoisin, että kirjoitus on just eikä melkein kohdallaan. Propsit Nikille. Vitun hyvin tehty. Sä teit uskomattoman hyvän duunin tuossa kirjoittamisessa, ja mä oon tosi iso fani. Kuten jo vähän sivusinkin, niin taisteluthan käsitellään just silleen musikaalin kautta tietenkin. Kyseessä on musikaalit. Koreografiahan on todella näyttävää. Sitä tehdään monella eri tyylillä, taisteluita ja vihollisten attack-patternejä kuvataan siististi. Muun muassa kuten mainitsin, niin nämä koirat ja sitten alussa hirviöt ihan fyysisesti käy niin kuin Friskiin käsiksi. He niin kuin hyökkää, heittelee, potkii Tonyä YMS. Kun taas sitten vähän isompien bossien kohdalla, esimerkiksi Asgore tai Toriel, niin heillä taas hyökkäykset on tämmöisiä liekkiviuhkoja, jota lavaninjat sitten heiluttelee siellä musiikin tahtiin. Ja niistä haluan sanoa, että ne on ihan uskomattoman näyttäviä. Siis viimeistään siinä kohtaa, kun mä näin Torielin taistelun ensimmäisen kerran, niin mä tajusin, minkä luokan mestariteosta mä oon katsomassa, koska ne viuhkat ja se tanssikoreografia on vaan yksinkertaisesti niin kaunista. Se on silmiä avaavaa, mieltä järisyttävää, ja se vaan tuo sen kohtauksen niin hyvin eloon. Musiikki ja näyttelytyö on myös säästää tätä kohtausta helvetin hyvin, mutta puhutaan niistä vähän myöhemmin. Mä pidän erityisesti koreografiassa siitä,
miten Frisk adaptoituu näiden vihollisten hyökkäyksiin ja juttuihin. Samalla tavalla, miten pelissä pelaaja adaptoituu vihollisten attack patterneihin. Se, miten Undertale sanoi hyökkäykset toimii, on just se, että se kohtautuu ne vihollisia, joita sä et ole tapellut ennen. Se heittää sua projektiileilla, sä todennäköisesti otat aika pahasti turpaan, ehkä kuolet. Ja sen jälkeen yrität uudestaan. Ja kun sä oot kerran oppinut, se painuu lihasmuistiin, painuu mieleen ja sä osaatkin väistellä ne. Niin mä tykkään, miten näinkin pieni niin kuin pelillinen yksityiskohta on saatu tuotua tähän koreografiaan, koska huomasin tosi monessa taistelussa just, että ensin taistelun alussa Friskillä on vaikeuksia tämän taistelun kanssa, häntä tönitään ympäriinsä, häntä osutaan niin kuin hyökkäyksillä jne. Hän selvästi näyttää siltä, että hän on paniikissa eikä tiedä mitä hän tekee. Mutta sitten kun taistelu ja biisi menee eteenpäin, niin Friskistä tulee pikkuhiljaa sulavampi liikkeitensä kanssa. Hän alkaa adaptoitua hirviöiden erilaisiin hyökkäyksiin. Hän oppii Undynein taistelussa niin kuin torjumaan näitä Undynein keihäitä, eikä pelkästään ota niin kuin iskuja vastaan. Hän väistelee ja tanssii näiden taustanssijoiden mukana. Just esimerkiksi vaikka hirviöiden pilkkalaulussa heti ensimmäisessä taistelussa, niin aluksi just Friskiä tönitään heitellään YMS, mutta sitten jossain kohtaa taistelua Frisk alkaa niin kuin vetää siinä tanssiliikkeitä heidän kanssaan selvästi niin kuin antaen visuaalisesti ilmi sen, että hän niin kuin adaptoituu tähän taisteluun nyt. Toi on ihan uskomattoman nerokas yksityiskohta. Niin kuin todella monelta muulta kirjoittajalta tai koreografia vastaavalta tommonen voisi mennä ohi, mutta tässä on selvästi näitäkin asioita ajateltu ja kiinnitty huomiota. Haluankin tässä kohtaa antaa suuret kreditit koreografia vastaavalle Maka Tompurille sekä koreografiatiimille, Krista Kokille ja Julia Lambergille. He on tehnyt ihan upeaa työtä tämän kanssa. Niin kun jokainen taistelu, tanssiosuus, musikaalikohtaus on todella näyttävä ja kantaa just sitä tunnelmaa, mitä sillä biisillä ja kohtauksella halutaan viestiä. Jokaiselle musiikkikohtaukselle on mietitty, mitä tällä halutaan viestiä, miten me halutaan tämä liike toteuttaa. Ja kuten mä sanoin, mä en ole alan ekspertti, mä en tiedä hirveästi mistään, mutta jos jopa mun kaltainen juntti onnistuu niinku huomaamaan tämmöisiä asioita, niin tiedetään, että ollaan onnistuttu aika vitu hyvin. Ja tässä tosiaankin joka ikinen lavaninjoista, joka ikinen taustatanssijoista, joka ikinen, joka on siellä niinku lavalla toteuttamassa koreografiaa teille, valtavan iso kiitos, valtavan isot propsit, koska te jokainen on tehnyt siellä helvetin hyvää duunia. Ja niin kuin varsinkin just haluan tässä kohtaa antaa erityiskehut lavaninjoille, sillä hehän on hyvin niin kuin aliarvostettu tai ei kovin paljon puhuttu osuus tämmöisiä niin kuin teatterituotantoja, mutta he on niin kuin ehdottoman tärkeitä. Niin kuin ilman heitä mikään homma ei pelaisi, koska asioita täytyy liikutella, jonkun täytyy heilutella niitä viuhkoja, jonkun täytyy liikuttaa nopeasti lavasta ja tehdä kaikkia tämmöisiä dramaattisia efektejä jne. Joten iso kiitos teille jokaiselle, joka olette ollut siellä tekemässä helvetin hyvää duunia, olette tehnyt ja todella näyttävästi vedätte joka ikinen teistä. Kuten huomaatte, mä en osaa kovin tarkasti käsitellä kaikkia näitä asioita, mulla ei ole just minkäännäköistä ymmärrystä näistä jutuista, joten mä oon vaan puhunut lähinnä miten mä näen sen asian, niin mulla ei ole ehkä tähän enempää lisättävää. Itse asiassa saattaa olla, että puhun vielä koreografiasta jonkin aikaa, tai ainakin sivuan sitä. Upeaa. Sillä seuraavaksi haluaisin puhua teille musiikeista. Ja luonnollisesti, kun mä puhun joistakin tietyistä biiseistä, niin jos mulle tulee mieleen joku koreografiaan liittyvä asia tai yksityiskohta, niin mä tulen siitä mainitsemaan totta kai. Mulla tarkoituksena ei olisi puhua nyt jokaista biisistä, vaan pelkästään niistä, mitkä mulle on jäänyt mieleen, mutta saattaa hyvin olla, että joka ikinen on jäänyt sen verran hyvin mieleen ja sen verran pistänyt merkille, että saatan päätyä puhumaan jokaista, tai ainakin melkein jokaisesta, mutta katsotaan mitä tästä tulee. No, ihan ensimmäisenä totta kai Olipa kerran, eli Once Upon a Time. Itse pelissä Once Upon a Time ei koskaan ole ollut mulle semmonen mikään suosikkikappale. Se on ollut aina ihan kiva, mutta se on just semmonen vähän yksinkertainen piipitys. Se tuo tosi hyvin esille sen niin kuin pelin pohjan, antaa sen lore dropin siihen alkuun ja pohjustaa tarinan todella hyvin. Antaa pelaajalle kaikki tarvittavat tiedot heti alkuun, mutta se ei koskaan pelissä säväyttänyt mua mitenkään. Kun taas tähän musikaali voi luoja, että se säväyttääkin. Olipa kerran tuo samalla tavalla kuin pelissäkin täydellisen pohjan katsojalle, antaa ne tiedot, mitä hänen tarvitsee niin kuin ymmärtää ennen kuin esitys alkaa. Ja tää yhteinen kuorolaulu ja nämä soolot, mitä nämä hirviöt tässä vetää alussa, on vaan niin koskettavia, sanat on niin kauniisti niin kuin keksitty ja ne vaan sointuu todella hyvin tähän musiikkiin. Ja se on vaan jäänyt mulla tosi paljon mieleen pyörimään. Niin kuin moni mun kaveri voi vahvistaa tän ja
Varmaan nämä metsän puut voi kertoa sitä, miten monta kertaa mä oon täällä itekseni lauleskellut. Olipa kerran, ainakin siihen asti mitä muistan sanoja. Löytyispä ne netistä jossain kohtaa, koska vittu, että mä tulen laulamaan ja paljon. Sitten tulee Paras ystäväsi, joka on myös totta kai hyvä. Kans todella yksinkertainen biisi, mutta mun mielestä on tehty todella hyvin jälleen kerran. Se tuo just tän flowin uhkaavuuden esille. Tän niinku alkaa just leikkisesti, mutta menee todella nopeasti uhkaavaksi ja niinku suoraan sanottuna pelottavaksi. En vielä nyt rupea ihan hirveästi näyttelijäsuorituksesta puhumaan, koska se tulee myöhemmällä osalla videota, mutta voin sanoa, että flowin näyttelijä vetää tämänkin osuuden ja tuo sen flowin kauhistuttavan energian todella tehokkaasti esiin ja saa niinku katsojan niinku vetää mukaansa. Älä pelkää on myös erittäin lämmin esitys Torielille. Tästä tulee tää Torielin äidillinen energia ja se on tämmönen lyhyt ja yksinkertainen biisi. Hirviöiden pilkkalauluahan mä oon jo monta kertaa viitannut aikaisemmin. Se on se, missä estellään taistelumekaniikat ja samoin Maddami eli älyttömän vihainen nukke. Hirviöiden pilkkalaulu on kans tämmönen aika yksinkertainen rallatus, mutta toimii todella tehokkaana esityksenä sille, että miten taistelut adaptoidaan. Älyttömän vihainen nukke on kans ihan helvetin hauska. Ja tässä kohtaa teen semmoisen sivunnan siitä, että kun oltiin viimeisellä kerralla katsomassa, niin meillä oli mukana ystävä, joka ei ollut nähnyt tätä musikaalia aikaisemmin. Hän oli siellä ensimmäistä ja myös viimeistä kertaa katsomassa meidän kanssa. Ja kun oltiin puoliajalla, kyselin häneltä, että mitä oot tykännyt, niin hän naureskeli todella paljon sille Maddamin esitykselle. Hänen mielestä se oli ehkä paras kohtaus koko showssa, koska se on vaan todella hauska. Kyseessä on siis hyvin yksinkertainen, mutta sitäkin hupaisampi taistelukohtaus, joka on, kyllä aiheutti minullekin monet naurut monella kerralla. Se on yksinkertainen, mutta tehokas kevennys tähän Hirviöiden pilkkalauluun. Nyt tulee sitten todella ikonista tavaraa, nimittäin Heartache, eli näytä, että vahva oot. Mä sanoin jo aikaisemmin, että Heartache oli viimeistään se kohta, kun mä tajusin, että tämä ei ole pelkästään hyvä show, tämä on mestariteos. Torielin lauluääni on ihan upea, tai Torielin näyttelijän lauluääni on ihan upea tässä. Hänen ääni on kantava, jyrisevä, voimakas, kun hän vetää tämän todella tunteellisen kappaleen. Nämä taustan lyriikat on ihan uskomattomat ja kaunis koreografia ja voimakas tunnelma niin kuin yksinkertaisesti vaan nostattaa tunteet pintaan ja tuo tämän kohtauksen niin kuin draaman esille aivan loistavasti. Asia, missä mä kiinnitin huomiota, oli se, että tässä taustalla kuuluu nämä lyriikat. Olen pahoillani, että tämän teen, ja sitten kuuluu, että miksi taistelet, joko luovutat, jotka kuvaa tätä Torielin hahmoa todella hyvin. Ja, taitaa, jos en ihan väärin muista, niin olla myös asioita, mitä Toriel suoraan sanoo pelaajalle tai hahmolle Friskille tämän kyseisen taistelun aikana ihan itse pelissä. Tässä kohtaa joudun hieman skipata nyt eteenpäin. Nimittäin varsinkin ekalla kerralla kun näin, mutta myös myöhemmillä kerroilla kiinnitin myös tähän huomiota, että tämä Olen pahoillani, että tämän teen, joka tulee tänne musiikin mukana, kuuluu myös Asgoren biisissä ja Chef's Kiss. Toi on niin siisti yksityiskohta. Siis toi on niin nerokkaasti sanoitettu, koska se leikittelee samalla tavalla, miten Toby Fox leikittelee leitmotiifeilla, eli että hahmojen nämä soinnut, tai niinku, mä en rupea yksityiskohtaisesti selittämään, mitä on leitmotiifit, mutta sitä, että samat soinnut ja sävelet kuuluu niinku eri hahmojen biiseissä, jos niillä hahmoilla on jotain niinku samankaltaisuuksia tai niinku jakaa jotain yhteistä lorea YMS jänneet. Kyllä varmaan suuresti sitä joo, mitä leitmotiif on. Niin samalla tavalla, miten Toby Fox leikittelee leitmotiifeilla ja käyttää niitä paljon biiseissään, niin toi on yksinkertaisesti niinku mieltä räjäyttävä lisäys käyttää samoja laineja sekä Asgoren että Torielin biisissä. Ja voi herra jumala, että se toimii, koska se kuvastaa molempia hahmoja niin hyvin ja niin erilaisilla tavoilla. Mutta se on vaan uskomaton lisäys. Ihan uskomaton lisäys. Ja tässä kohtaa pitää antaa todellakin valtavat propsit ja kiitokset sanoittajille Aleksandra Eskeliselle, Suvi Jaaramaalle, Oliver Tompurille ja Niki Mustaparalle. Te olette tehneet ihan uskomattoman hyvää työtä. Mä en tiedä, kuka teistä oli tosta vastuussa, tosta Asgore Toriel biiseistä, mutta
se kuka teistä tekikään ton, tai kaikki tai kuka ikinä, niin toi oli varsinkin semmonen yksityiskohta, mikä niinku oikeesti vittu posautti mun pään, kun mä ton kuulin ekan kerran. Siis ihan älyttömän siisti yksityiskohta. Siis wow. Muutenkin lyriikat tästä, kun Toriel laulaa tästä, että hän niinku, tää näytä, että vahva oot, niin se on vaan todella kaunis ja todella hyvin kuvaa tätä Torielin niinku sitä, että hän ei todellakaan halua tehdä tätä, hän ei halua taistella Friskiä vastaan, mutta hän kokee sen, että hän on nyt niinku pakko niinku estää tätä lasta poistumasta raunioista. Seuraava biisi onkin sitten Sans, joka taas sitten hyppää ihan eri ääripäätyyn. Siinä missä näytä, että vahva oot on dramaattinen ja huikea ja eeppinen ja upea, niin Sans onkin sitten taas todella toimiva kevennys ja kuvastaa todella täydellisesti sitä, kuka Sans on. Mulle tulee tästä mieleen just tää niinku Sansin biisi, tää netissä oleva, tämä biisi. Hey kid, how's it going? I'm Sans the comic. Ja mä veikkaan, että tää on saanut inspiraatiota tästä ja en yllättyisi ollenkaan. Sanshän lupailee tässä Papyrukselle, että tälle Friskille, että en sitä paljasta sua ja pettää tämän lupauksen ihan välittömästi, joka on todella Sans asia tehdä. Ja ihan uskomattoman hauska. Samoin Niehehe, joka esitetään itse asiassa 2 kertaa, nimittäin Niehehe sekä Niehehe Reprise. Nämä molemmat kuvastaa mun mielestä Papyrusta aivan täydellisesti. Nämä lyriikat on niin hauskoja, nokkelia ja nämä on myös semmosia komediapläjäyksiä suorastaan. Voi jukran pujut. Teille, jotka ette sitä tiedä, niin Undynehan on meikäläisen lempihahmo ja tää oli yksi niistä kohtauksista, mitä mä innolla odotin, nimittäin kuninkaan kapteeni ja sitten skippaan vähän eteenpäin oikeuden keihääseen jo tässä kohtaa. Puhutaan näistä tässä kohtaa, koska ne on molemmat Undynen biisejä ja mä koen, että mä haluan vähän jutustella näistä nyt niinku samanaikaisesti. Kapteeni kuninkaan on yksinkertainen. Siinä me nähdään nämä koirat tässä taustalla. Se just yhdistelee tätä Papyrus Undyne kuviota. Laulu on uhkaava, dramaattinen ja tuo sen niin kuin oikean Undynen niin kuin hahmon uhkaavuuden ja voiman esille. Ja sitten, kuten sanoin, niin skipataan vähän oikeudenkeihäseen tässä kohtaa. Undynen bossitaistelu esitys on niin huikea. Siinä tuntuu se voima, dramaattisuus, kaikki vaan toimii. Ja tykkään varsinkin tästä alkukohdasta, mikä menee samalla tavalla kuin pelissä, että Undyne alkaa aluksi selittämään näistä ihmissieluista ja sitä, että miten tämä tarina on mennyt, jonka jälkeen Undyne droppaa tämän koko homman ja toteaa, että miksi siitä kertoisin, kuolet kohta kuitenkin. Ja sehän on vitun hyvin sanotettu, niinku, totta kai, peak, holy peak. Absolute cinema. Se on todella siisti, tuo Undynen hahmon, persoonan, voiman, taistelun ja sen energian räjähtävyyden esille ja tekee ehdottomasti kunniaa tälle hahmolle. Sitten mennään taas vähän taaksepäin, koska skipattiin nytten ja puhutaan hieman Snowdin Townista, joka on lämmin ja tunnelmallinen, tuo just sen Snowdin Townin fiiliksen. Snowdin Town on myös semmonen biisi, mikä ei itse Undertaleissa ollut, niin kun pelasin sen pelin, niin se ei ollut mikään semmonen, että se iski mua suuresti. Se oli aina kiva ja semmonen lämmin melodia, mutta se on vaan semmonen kiva taustabiisi, mutta ehdottomasti Undertale-musikaali on nostanut sen osakkeita mun silmissä. Se on tehnyt yhdestä taustabiisistä yhden mun suosikkibiiseistä. Tää kun nämä hirviöt laulaa Friskille tervetuliaislaulut tänne Snowdiniin ja nähdään kun nämä hahmot interaktaa taustalla, juttelee keskenään, tekee vähän hauskaa sketsiä, niin kuin heiluu siellä, niin se on todella sympaattista ja hellyttävää katsoa ja tuntuu oikeasti siltä, että sä olisit niin tullut, niin kuin, no et kotiin välttämättä, mutta päässyt vähän hengähtämään pitkän matkan jälkeen. Ja se on varmasti se myös, mitä tällä haettiin takaa, voisin ainakin kuvitella. Seuraavana lyhyesti mainitsen, mutta Kaikukukkien tanssi, eli Waterfall-biisi. Tässä biisissä ei ole sanoja ollenkaan. Tää on pelkkä se itse biisi. Se on semmonen kiva palettin puhdistaja, palette cleanser. Saadaan kaiken ton niin kuin, heilumisen ja hyörimisen jälkeen vähän semmonen rauhallisempi kohtaus. Vähän semmonen, missä päästään hengähtämään, näkemään. Ja se on todella yksinkertainen. Siinä meille kanssa demonstroidaan, miten kaikukukat toimii. Nähdään, kuinka Gerson käy kiertämässä jokaisen näistä yksi kertaa läpi, tekee näitä käsiliikkeitä, mitä ikinä tekeekään. Ja nämä kaikukukat alkaa toistamaan sitä. Se on hyvä saate Waterfallin alueelle, joka me tosin nähtiin jo aikaisemmin pikaisesti Undynen kanssa, mutta se on hyvä saate niin Waterfallille alueena. Se toimii semmoisena rauhallisena hetkenä, jolloin pääsee vaan niin kuin nauttimaan tästä koreografiasta, nauttimaan tästä tunnelmasta, nauttimaan sitä fiiliksestä. Valot kaikki toimii vaan siinä kohtauksessa niin hyvin.
Mutta seuraavaksi tulisi Nyhehe Reprise, joka on samaa kuin aika olla viimeksikin. Hauska, Papyrus personified. Ja tässä on yksi mun suosikkikägeistä koko esityksessä, nimittäin kun tässä Papyrus laulaa, että hän saa niin paljon ystäviä ja hänestä tulee niin suosittu sen jälkeen, kun hän nappaa ihmisen, niin täällä taustalla tanssii tää koirakaartin kaverit hyppimässä ees taas. Niin tässä tulee varmaan yksi hauskimmista gägeistä koko esityksessä, kun yhdellä kertaa kun koirat hyppii sieltä läpi, niin Sans kulkee sieltä mukana ihan muina miehinä. Ja voin sanoa, että repesin niin jumalattomasti ensimmäisen kerran, kun tämän näin. Syy miksi katon tonne koko ajan tällä hetkellä on se, että tuolla on käärme, joka on kiinnostavaa. Mä en ole kovin montaa käärmettä nähnyt luonnossa. Vitun siistiä. Moi Kamu. Love those guys. Sitten Sansin lupaus, joka on taas dramaattinen kappale, mutta myös hauska. Tässä ollaan yhdistelty tätä, Sansin lupaushan on tuo It's Raining Somewhere Else. Ja se on tuotu, tämä kohtaus on siirretty enemmän niin kuin, että se tapahtuu aiemmin kuin mitä se tapahtuu oikeasti pelissä. Oikeastihan pelissä tämä tapahtuu vasta silloin, kun sä oot jo päässyt MTT-resortissa käymään, jos en muista väärin. Tai ehkä muistan, en tiedä. Mutta tässä siis Sans kertoo siitä, miten hän tapasi Torielin ja miten hän lupasi suojella, jos ihminen tulee tänne ja näin päin pois. Ja tämä kohtaus on rauhallinen, saa Sansin hahmon tuntumaan moniulotteisemmalta, mutta samaan aikaan siinä on myös pieni komedinen aspekti, kun Toriel alkaa laulamaan tässä oven takana ja Sans lipsynkkaa tätä Torielin laulamista ja me kuullaan Torielin ääniä ja nähdään kuinka Sans siinä vetää ihan pakkana edessä. Ja tämä on myös hauska gagi, joka on tuotu suoraan pelistä, koska pelissähän kun Sans puhuu Torielin äänellä, tai puhuu Torielina Friskille, niin tämä Sansin audiohan on muunnettu, niin kuin, että se on niin kuin pitchattu korkeammalle. Mielestäni tämä on vaan niin vittu hauska vitsi heittää tuohon väliin. Se sopii siihen niin hyvin ja on yksinkertaisesti niin tehokas. Ja toinen yksityiskohta, mitä rakastan myös tässä, on se, miten kun tämä biisi päättyy ja Sans kävelee pois paikalta, sanoo ja tekee Friskille tän, että you'd already be dead where you're standing, tai jotain tommoista. Mitä se nyt sanokaan siinä pelissä, mutta hän sanoo siinä, hän päättää sen biisin sanomalla, että jos en sitä lupausta olisi tehnyt, niin sä et olisi siinä, Frisk. Ja kun hän kävelee pois, musiikki rauhoittuu ja me kuullaan muutama ensimmäinen nuotti Megalovaniasta, joka on niin siisti yksityiskohta. Siis ihan vitun upea. Siis how do they do this? How do you guys do this? Niin upea, korottaa Sansin hahmoa niin kuin ulottuvuuksissa, että se ei enää tunnu pelkästään niin kuin sieltä comic relief-hahmolta, vaan se tuo oikeasti Sansille enemmän niin kuin persoonaa ja ulottuvuutta ja wow. Just wow. Sitten on tämä, mutta taas Undynein biisi, kun Papyrus vie Friskin treffaamaan Undynea. Kohtaus on todella siisti. Pidän siitä helvetin paljon. Ja tämä kohtausta on vähän lyhennetty aika paljon. Undyne ei tee tässä kohtaa sitä lore-dumppia, mitä hän tekee normaalisti pelissä, että hän puhuu hänen ja Asgoren menneisyydestä ja taisteluista, heitä hän käynyt läpi, vaan se on yksinkertaisesti vaan lyhennetty versio, että Papyrus heittää tämän haasteen, he siellä vähän lauleskelee ja siirtyy nopeasti taisteluun yömmäs. Hieman ehkä sääli, että ei saatu sisällytettyä tähän tätä Asgoren taustaa. Se on ehkä yksi semmoinen asia, mikä olisin ehkä toivonut, että oltaisiin saatu lisättyä tähän, mutta kuten aikaisemmin sanoin, niin kaikkia asioita ei yksinkertaisesti ole mahdollista sisällyttää, paljosta täytyy leikata ja jos jostakin täytyy leikata, niin tämä on ihan hyvä paikka, mistä se tehdä. Tämä kuitenkin ajaa sen kohtauksen viestin ja niin kuin, tarkoituksen perille. Undyne ja Frisk vähän vääntää kättä siinä, tai jos ihan tarkkaan ollaan, niin Undyne vääntää kättä ja Frisk ei väännä vastaan. Ja heistä tulee sitten ystäviä tämän jälkeen, ja tämän jälkeen tämä kohtaus saattaakin meidät sitten puoliajalle, mikä on todella hyvä. Hyvin niin kuin ajoittu mun mielestä. Eli olemme käyneet noin puolet kaikista biisistä läpi, ja videota on mennyt vitusti liikaa, mutta tää on mun video. Mä teen tästä niin pitkän kuin mä haluan. Puoliajan jälkeen meille esitellään tohtori Kuninkaallinen, eli Alphys. Kuten aikaisemmin mainitsin, niin Amalgamate, tai niin Trulabia ei ole, joten Amalgamate on lisätty muun muassa tähän kohtaukseen, että he hyörii ja pyörii siellä taustalla. Ja Alphyksen biisi on todella kans yksinkertainen, melodia on aika yksinkertainen, ja oikeastaan Alphys käytän koko keskustelun läpi, mitä hän pitäisi Friskelle, kun Frisk astuu tänne
laboratorion ensimmäisen kerran ja tästä mulla ihan hirveästi ole sanottamaa. Se on aika lailla tuntuu siltä, että se on yksi yhteen tää niinku Alfuksen esittelykohtaus. Mutta sen jälkeen meillä onkin MTTVn uutuusshow, eli Metal Crusher. Mettaton nähdään ensimmäisen kerran. Ja se onkin aivan jumalattoman hauska kohtaus, nimittäin tässä me nähdään ensimmäisen kerran Mettaton ja hän vetää upeasti tämän roolinsa. Palataan roolisuorituksiin vielä myöhemmin lisää, mutta siis mä olen todella vaikuttunut siitä, että hän pystyy vetämään niin hyvin nämä niinku lyriikat, koska biisi on todella nopea tempo. Näitä lyriikoita tulee niinku ihan jumalattomalla tahdilla koko ajan. Niin hän pysyy todella hyvin tahdissa ja hän vetää sen todella niinku ihan jumalattoman hyvän suorituksen. Ja tässä on tää kyselytuokio, tai mikä tää on, quiz show, saatu tehtyä tosi nokkelasti, vähän tiivistettynä, mutta hauskasti ja niinku hienosti. Tykkään myös näistä taustatanssijoista, mitkä on siellä, tai taustahahmoista, mitkä on siellä Mettatonia ihailemassa. Hotlandin uusi tanssispektaakkeli, eli ihan vaan Another Medium, on taas jälleen kerran biisi, jossa ei ole minkäännäköisiä lyriikoita, vaan pelkästään semmoinen vähän rauhallisempi, tai en voisi ehkä sanoa rauhallisempi, mutta semmoinen jammailu heti, kun kuunnellaan Another Mediumia ja nähdään, kun vähän niin kuin jengi tanssii. Se on tosi siistiä koreografiaa ja siisti meininki. Sen jälkeen tulemme ikoniseen Spider Danceen, eli hämähäkkitanssiin. Ja tämähän on jälleen kerran ihan upea. Tämä kohtaushan on yhdistetty ton kohtauksen kanssa, missä on nämä kaksi vartijaa, nämä homopartijat, jotka sitten heille romanssi alkaa, niin se on niputettu tähän näin. Ja olen todella iloinen siitä, että heidät saatiin sisällytettyä tähän kanssa, koska nämä vartijat olisi ollut hyvinkin semmoinen asia, minkä olisi voinut skipata, eikä se olisi oikein vaikuttanut tarinaan, mutta mun mielestä se oli tosiaan niin kuin hyvä, että he saatiin sisällytettyä tähän. He tulee aluksi pysäyttää Friskin, heillä käytää juttu ja Muffet on se, kun saapuu paikalle ja aloittaa tämän niin kuin koko tilanteen ja näin. Se oli kiva tämmöinen, että ollaan saatu heidät edes hetkeksi sisällytettyä tähän. Hämähäkkitanssi on todella hauska ja mukaansa tempaava ja joka ikinen kerta, kun on ollut katsomassa tätä, niin show-yleisö on niin kuin taputtanut messissä, minä mukaan lukien, ja jumalauta, että sattuu käsiin, mutta ehdottomasti sen arvoista se on ihan upeata kuunneltavaa, upeata katsottavaa. Tanssi hämähäkkitanssi on vaan niin sairaan, niin kuin, se on vaan niin kuin jam. Sitä jää jammailemaan, jää kuuntelemaan. Se koreografia on tässä tosi nättiä, he tanssii ja he niinku sitoo Friskin näillä kankailla, vetää hänet seitteihin ja se on näyttävää, tyylikäs ja uhkaava. Ja tässä lopussa tulee vielä kiva komenden kevennys. Tästä purilaista kun mulle maksetaan, eli se on näitä pelishowta mitä Mettaton vetää, niin saadaan nähdä Burger Pants, joka on todella hauska hahmo. Ja tästä purilaista kun mulle maksetaan on mun mielestä kiva tämmönen joke tai tämmönen hauska humoristinen laulukohtaus. Ei siitä sen enempää. Holy moly, tullaankin ihan uskomattoman kohtauksen, nimittäin kuolema tyylillä. Eli Death by Glamour. Mä oon halunnut kuulla tämän biisin, tämän musikaaliversion niin kuin monta päivää nyt. Tää on ehkä se biisi, mikä on eniten soinut mun päässä. Se on niinku ihan uskomattoman niinku jumputus, ihan sairaan siisti, nopea, vaikuttava, näyttävä, koreografia on hienoa, taustahahmot on hienoja, Friskin ja Metatonin tää back and forth tässä on todella hieno. Ja suurena JoJo-fanina tykkään, kun Metaton ja Frisk vetää JoJo-poseja siinä taistelun kesken, ja se sopii tähän todella hyvin. Se on hauska, siisti, ja siitä suoraan tuleekin segmentti lauluun Serkku täällä pitkästä aikaa. Ja itse asiassa mä tajusin tässä kohtaa, että mä en ole puhunut missään kohtaa Nabstablugista, mutta tässä kohtaa me nähdään Nabstablug toisen kerran, ja hänellä on ihan uskomattoman kaunis lauluääni, hän on hellyyttävä ja ihana tulkinta tästä hahmosta. Hänet nähdään aikaisemmin myös Raunioilla lyhyessä kohtauksessa, ja itse asiassa tässä Raunio-kohtauksessa on siirretty kans yksi vitsi tuolta Waterfallista, tää niinku Spooky tämä vitsi, joka on normaalisti Aaronin ja Washuan kanssa Undertaleissa tai pelissä, mutta siellä se on siirretty Frogitaille ja näin. Tietää. Mutta nyt me nähdään Nabstablugia vähän uudemman kerran, kun hän puhuu puhelimessa Metatonin kanssa, ja se on vaan niin hellyttävä kohtaus, ja edelleenkin niinku ihan sairaan kaunis veto tästä.
Tää mikä oli aluksi tää Death by Glamour antaa, ensin se niinku antaa ihan järkyttävän hyvän niinku jumputuksen, niinku let's go mennään. Ja sit kun tulee tää serkku täällä pitkästä aikaa, niin tuntuu kuin olisi matto vedetty jalkojen alta ja saada lepää perseellä maassa, koska se on semmonen niinku emotional gut punch heti siihen perään. Uskomattoman kaunis, uskomattoman hyvin vedetty, lyriikat kauniita. Sitten Viehätyn mä susta. Ja sehän on suora yksi yhteen biisi Fishy Love, eli tämä fanibiisi, joka on semmonen, mitä mä oon kanssa jumputtanut ihan hirveästi. Mainitsin aikaisemmin, että Undyne on mun lempihahmo. Jaettu sija tai niinku hyvänä aisaparina Undynelle on Alphys, koska minä olen suuri Alphys X Undyne shippaaja. Olen laivattanut aina ja olen katsonut paljon kontenttia heistä ja tämä biisi on kuultu aika monta kertaa. Ja Viehätyn mä susta on todella hyvä suomennos. Se ei seuraa lyriikoita niin kuin yksi yhteen. Tämä Viehätyn mä susta on aika vapaasti käännetty Fishy Love. Se ei ota yksi yhteen sanoja niin kuin kirjaimellisemmassa merkityksessä. Joka kohdassa siellä on samoja myös lyriikoita, mutta mä tykkään siitä, että se on lähtenyt tekemään omaa juttuansa paljon ja just ottanut tämän niin kuin biisin idean ja idean niin kuin, energian tästä, eikä niinkään, että jokainen sana matchaisi yksi yhteen. Se on todella hyvin tehty suomennos, todella hyvästä biisistä ja tää kohtaus ylipäänsä on tosi hauskaa. Kyllä se ei. I'm a simp. Pidän tästä kohtauksesta niin paljon, että hankinpa tämmöisen. Aivan sairaan siisti. Tää on yksi mun isompia aarteita, mitä mulla on. Jatketaanpa eteenpäin, nimittäin. Oh my god. Sitten saadaankin vähän tonal whiplashia. Nimittäin. Viehätyn mä susta jälkeen Frisk menee taas Alphyksen laboratorioon ja tässä kohtaa tulee tää viittaus siitä, että Frisk menisi True Labiin. Me nähdään Asrielin ja Charan tarina. Mitä mä laittaisin tän sanoiksi? Tää kohtaus, se tuntuu siltä kun, no, ensin tulee Fishy Love tai Viehätyn mä susta. Ja tää kohtaus ottaa sen kivan fiiliksen tunnelman, lyö sua ensin nyrkillä naamaan, ottaa sua kraivelista kiinni, viskasee sut maahan ja niinku emotionaalisella tasolla. Tää kohtaus on vittu pahoinpitely. Sekä kirjaimellisesti itse showssa, että niinku minun tunteille ja varmasti monen muun katsojan tunteille ja varmasti myös näyttelijöiden tunteille, mutta tämä kohtaus tuntuu oikeasti niinku siltä, että joku ottaa niinku sydämestä kiinni ja väkivaltaisesti ja brutaalisti repii sen rinnasta irti. Kun mä ensimmäisen kerran näin tän musikaalin ja näin tän kohtauksen, niin mä olin ihan lamaantunut. Siis tää oli, miten mun yksi hyvä kaveri, joka oli katsomassa sanoi, niin hän ei ollut ikinä tajunnut, miten brutaali se Asrielin kohtalo oikeasti oli. Kyllähän me kaikki Undertale-fanit tiedetään, että Asriel meni ihmisten maailmaan ja hänet tapettiin, mutta se, että me tiedetään, että se tapahtuu, että se kerrotaan meille, on ihan eri asia kuin se, että sä näet sen, kun hän poistuu sinne maailmaan kauniin laulun säveltämänä ja hänet niinku murhataan silmien edessä. Tää kohtaus, missä Kara menehtyy Asrielin käsiin ja Asriel sitten menehtyy kun ihmiset hyökkää hänen kimppuun, niin se on vaan niinku niin hirveää katsottavaa. Ja mä sanon hirveää katsottavaa niinku silleen hyvällä tavalla hirveätä, niinku että mun on vaikeeta katsoa tää kohtaus fyysisesti. Se on aina, mä oon niinku joka kerta ollut ihan vitun herkkänä, kun mä oon nähnyt tän. Mä sanoin aikaisemmin, että mä en halua vielä mennä ihan näyttelijäsuorituksia niin liikaa puhumaan, koska niistä puhutaan myöhemmin, mutta haluan kuitenkin tässä kohtaa sanoa, että Emil Lehtinen ja Anni Vehviläinen, teidän roolisuoritus tässä, tää teidän dynamiikka, tää teidän niin kuin koko kohtaus on vaan niin kaunis. Siis sydäntä särkevä, sydäntä murskaava. Te olette tehnyt vitun hyvää duunia. Tää oli niin koskettava kohtaus oikeesti, siis että oksat pois. Seuraavana me siirrytäänkin Hirviö kuninkaaseen eli Asgoren tappeluun, josta mulla nyt ei tähän väliin ole liikaa sanottavaa, koska sitä tärkeimmän puhuin jo siellä Toriel-tappelun kohdalla. He jakaa tämän leitmotiivin samoja lyriikoita, mikä on mun mielestä todella siistiä. Tämä kohtaus tuntuu just niin painavalta kuin sen täytyy. Koreografia on samalla tavalla kaunista kuin Torielin taistelussa se oli kaunista. Asgoren ääni on kantava, kaunis ja traaginen.
Hopes and Dreams, eli toiveet ja unelmat. Ja käytännössä nämä kaikki 3 viimeistä biisiä tulee niin kuin yhdessä putkessa melkein. 4 biisiä siis piti sanoa. Niin. Toiveet ja unelmat, heidän laulunsa, maailma meitä odottaa ja loppu. Ja mä puhun nyt näistä yhtenä, vaikka nämä onkin 4 erillistä, niin tässä välissä tulee nämä viimeiset kohtaukset, missä barrieri rikotaan, Asriel tulee Jumala tai God of Hyperdeath, Asrielin taistelu, Asriel vapauttaa hirviöt, rikkoo tämän barrierin, Asrielin ja Friskin viimeinen hyvästely. Kun nämä tyypit tapaa toisensa, juttelee toisensa heidän dynamiikka keskenään, niin mä nyt puhun näistä yhtenä. Ja tää on ehkä vaikea mistä puhua fyysisesti, koska mä en oikeastaan osaa sanoa hirveästi muuta kuin, että tää oli täydellinen loppusaate. En olisi uskonut, että voi tehdä näin hyvin tämän lopun ja voi luoja, miten hyvä se onkaan. Se on ihan uskomattoman hyvin tehty. Se on, nämä laulut on herkkiä, ne on innostavia. Vois sanoa, että ne nostaa toiveet ja unelmat korkealle ja tuo sen Undertalein sydämen ja sen syvän rakkauden sieltä esille. Mikä on just se varmasti, mitä on haettukin. Ja no, nyt on jauhettu tosi pitkään näistä biiseistä. Ja se varmasti oli sanomattakin selvää, että nehän on kaikki upeita. Joka ikistä yksityiskohtaa myöten. Ja oli varmasti paljon yksityiskohtia, mitä mä en edes huomannut näissä asioissa. Mulle tarttu vaan ne ilmeisimmät sieltä esille. Ja on myös varmasti asioita, joista mä unohdin nyt puhua, koska mä oon oikeastaan tällä hetkellä aika kuohuissa ja pärinöissä, niin mulla ei ole mitään semmoista suoraa skriptiä, koska mä koen, että mä haluan puhua nämä asiat luonnollisesti ja silleen suoraan sydämestä. Niin myös paljon asioita ei varmasti, mitä ei tullut mieleen sanoa, mutta se on mitä se on. Mä koen, että nyt ainakin tärkeimmät noista musikaalista osuuksista sai sanottua. Vaikka tää seuraakin tätä Pacific Runia, ja Pacific Runissahan sä joudut ensin pelata pelin neutraalina, että sä kohtaat Omega Flowin, ja sit sut heittää seivissä taaksepäin, että sä pelaat ton True Pacifistin. Niin vaikka tää onkin Pacifisti, niin tässä on saatu silti sisällytettyä Asgoren sekä Asgoren tappelu, joka ei normaalisti olisi Pacifistissa, koska Toriel keskeyttää kun se alkaa se. Nyt Toriel keskeyttää sen vaan taistelun aikana. Ja sitten saatiin sisällytettyä myös ei nyt Omega Flowia, mutta käyttiin muun muassa tätä Omega Flowin teemabiisiä ja nähtiin nämä Omega Flowin köynnökset, mitkä ottaa nämä sielut tuolta pois. Ja ne oli mun mielestä todella kivoja referenssejä, todella siistiä, että nekin saatiin sisällytettyä tähän ja hyviä viittauksia ylipäänsä. Ehkä mä nyt sain nämä pääasiat näistä musiikkiasioista sanottua. Siirrytäänpä sitten vielä näyttelijäsuorituksiin tai hahmoihin, joista haluan puhua. Mä oon jo muutamista näyttelijöistä nopeasti puhunut, sivunnut vähän. Tässä kohtaa, ennen kuin mä puhun yhtään kenestäkään näyttelijästä enempää, tai mainitsen mitään lisää, niin mä teen selväksi, että minun mielestäni joka ikinen näyttelijä, joka ikinen roolisuoritus tässä oli hyvä. Erittäin hyvä. Jokainen veti tunteella, hienosti, loistavasti, upeasti. Ja mä en ole täällä todellakaan ränkkäämässä, että tuo oli parempi ja tuo oli parempi. Mä puhun niistä asioista, mitkä mun mieleen juolahtaa, mitkä mulle paino mieleen ja mitä huomioitavaa mulla olisi noissa asioissa. Mä en ihan joka ikisestä pysty puhua, koska hahmoja on tosi paljon. Myös näitä taustahahmoja, joilla saattaa olla yksi laini tai ei laineja välttämättä ollenkaan. Vaan mä tuun just puhumaan pääasiassa päähahmoista ja sitten hahmoista, jotka jollakin tavalla puhuttelee tai koskettaa mua. Ja mä en ihan joka ikistä tästä nyt nimeltä mainitse, mutta tässä kohtaa jo kiitos joka ikiselle taustahahmolle, lavaninjalle, päähahmoa näytelleelle, iso rooli, pieni rooli, keskikokoinen rooli, ihan mitä tahansa rooli. Niin kiitos sulle, kiitos teille. Jokainen teistä veti ihan saakelin hyvin. Jokainen teistä oli iso tätä showta. No, mistä muusta aloittaa kuin itse pääroolista? Elikkä Frisk, meidän rakas pudonnut lapsi. Ja häntä näyttelee Asla Huikuri. Ja hänen kanssaan mä oon jopa lyhyesti puhunut Instagram-viesteillä muutamaan otteeseen. Hän vaikuttaa tosi tältä tyypiltä. Ja hänen roolisuorituksensa on ihan upea, loistava, ihan saakelin hyvä. Frisk, hän on mykkäprotagonisti, tai
Pelin kanonissahan Frisk puhuu kyllä. Pääasiassa meillä on näitä dialogivaihtoehtoja, joita me saadaan valita, ja sitten Friskillä on jonkun verran peli implikoi, että Frisk puhuu hahmoille ilman, että sitä näytetään meille. Joten Friskillä ei luonnollisesti ole ihan hirveästi juteltavaa, mutta se mitä on, niin Asla toimittaa ne todella hyvin. Hänen ääni vastaa just sitä, mitä mä kuvittelisin Friskin olevan. Hänen koreografista mainitsinkin jo. Hän vetää sen upeasti, tyylikkäästi ja adaptoituu jo kohtauksen. Hän on varmaan se, joka niin vetää tanssia eniten koko varmaan porukasta, koska hän on päähahmo, on melkein jo kohtauksen mukana lähestulkoon. Mä koen, että hän oli loistava kästäys Friskiksi, koska hänen niin kuin kaikki tämmöiset mikroeleet ja pienet heitot ja lisäykset ja liikkeet, mä kiinnitin niihin tosi paljon huomiota ja ne vastaa just sitä, niin kuin, minkälainen kuva ainakin mulla henkilökohtaisesti on Friskistä. Jotkuhan väittää, että Friskillä ei ole luonnetta, mutta mä oon aina ollut eri mieltä ja mä oon muutamia hyviä YouTube-videoita kanssa aiheesta nähnyt, että Frisk osoittaa selvästi, että hänellä on aika paljon luonnetta ja mieltymyksiä monista asioista, joita ei välttämättä näy ihan heti kun pelaa, mutta kun tutkiskelee syvemmin ja lukee vaikka noita dialogeja ja huomaa, että miten kuvataan Friskin reaktiota asioihin, niin sitä paljastaa, että Friskillä on yllättävän paljon luonnetta mykäksi protagonistiksi. Ja mun mielestä Huikuri tekee tässä ehdottomasti loistavan suorituksen. Hän tuo Friskille niin paljon persoonaa kaikilla pienillä liikkeillä, eleillä, ilmeillä. Esimerkiksi miten hän saattaa vaikka reagoida muiden hahmojen puheisiin. Hän pauttaa, hymyilee, nyökyttelee, heiluu ja kuvastaa tämmöistä just niin kuin lasta, joka on pudonnut vieraaseen maailmaan, joka on hänelle täysin uusi ja hän on vähän peloissaan tästä tilanteesta, mutta kuitenkin täynnä päättäväisyyttä ja tarmoa. Ja minun mielestä Huikuri tuo tämän loistavasti niin kuin esille. Mä en usko, että kukaan muu voisi vetää tämän yhtä hyvin. Toki mä oon puolueellinen ja mä oon nähnyt tämän show niin monta kertaa, että se olisi vaikeaa jo kuvitella ketään muuta tässä roolissa, mutta aivan uskomattomat propsit ja kiitokset Aslalle. Sä oot huipputyyppi. Ja ottaen huomioon, miten tämä video on kuvattu ja ajoitettu, niin on olemassa mahdollisuus, että tämä video julkaistaan Aslan syntymäpäivänä, jota en muista, että milloin se nyt oli, mutta näin häneltä Instagramissa postauksen, että se on tulossa hyvin pian. Joten jos tämän näet Asla, jos olet oikeasti katsonut tänne asti, niin ensinnäkin wow, miten sä jaksat kuunnella mun juttuja. Ja toisekseen hyvää syntymäpäivää joko etuajassa tai jos näet tämän syntymäpäivänä, niin hyvää syntymäpäivää tänään. Ja jos se oli jo, niin vähän myöhässä. Joo. Hän on myös tässä kohtauksessa, missä Asriel ja Chara kuolee, niin hän on myös yksi taustaihmisistä, mikä oli vähän se guy pointing meme, se meikäläiselle, kun mä huomasin sen. Mä en sitä ensimmäisellä esityskerralla huomannut, mä huomasin sen toisella esityskerralla ja se oli kyllä kieltämättä semmonen ihan kiva huomata siellä. Mutta hän vetää todella hyvin ja todella tunteella. Yksi, mikä mulle on todella jäänyt mieleen hänen esityksestä, on se, miten tässä viimeisissä kohtauksissa Asrielin taistelun aikana hän kiljuu niin täysillä niin kuin Asrielin nimeä ja se on niin tunteellinen ja heille synkkaa, heidän se dynamiikka toimii niin uskomattoman hyvin. Musta tuntuu ylipäänsä, että Huikuri osaa bounceta tosi hyvin muista niin kuin näyttelijöistä. Hän osaa antaa hyvää vastapalloa kaikelle. Hän niin matchaa tosi paljon jokaisen hahmon energiaa tosi hyvin, joka kertoo siitä, miten hyvä näyttelijä hän on. Jokainen ei tuohon varmasti pystyisi, että niin kuin hän handlää sekä vakavat kohtaukset, että komediset kohtaukset, että tunteelliset kohtaukset. Niin kuin uskomattoman hyvä kästi. Voisinpa seuraavaksi puhua vaikkapa mahdollisesti ikonisimmasta hahmosta koko pelissä. Nimittäin meidän kaikkien rakastamasta luurangosta Sans the Skeletonista. Ja Sansillähän on itse asiassa kaksi näyttelijää. Sansia on näytellyt näissä ensimmäisissä esityksissä Joonas Simojoki ja sitten viimeisessä esityksessä, jos ymmärsin oikein, niin Simojokella murtui jalka, joka on hyvin valitettavaa ja jos näyttää, niin toipumiset sinne päin ja toivottavasti paranee pian. Mutta viimeisessä showssa Sansia taas sitten esittää Juuso Ylihukkala. Puhutaan vähän Simojoista ensin. Simojoki on todella hauska. Ihan uskomattoman hauska. Hän vetää tämän Sanssi-roolin niin kovalla karismalla ja hänellä on niin semmonen niin kuin vekkuli velikulta energia. Hänestä näkee, että hän niin kuin nauttii selvästi tästä roolista, että hänellä on koko ajan hauskaa. Hänen virne on ihan täydellinen, tämä meininki ja energia on niin semmonen niin kuin jam, voisin sanoa. Hän pelaa tosi hyvin Papyruksen kanssa yhteen ja Papyrukseen tullaan kohta lisää. Hän pelaa Friskin kanssa yhteen. Hän pelaa jokaisen hahmon kanssa ja tuo vaan sen niin täydellisesti. Hänellä on todella hyvä ääni ja hänellä on semmoinen todella hupaisa energia, voisin sanoa. Hän niinku, mä aina virnuilin, varsinkin niinku ensimmäisellä kerralla virnuilin joka kerta, kun Sanssi ilmestyi paikalle. Hänellä on niin hauskat jutut ja Simojoki myös improaa aika paljon. Hänellä tulee aina tämmöisiä lisäheittoja ja hauskoja juttuja.
mitä hänen kanssaan ehdin hieman jutella, niin todella rento kaveri ja todella mukava jätkä. Mutta siis hän tekee ihan loistavan suorituksen sänssinä. Puhutaan Ylihukkalasta. Eli hän joutui korvaamaan tai tuuraamaan sänssiä viimeisessä kahdessa showssa. Hän vetää myös hyvin. Valehtelematta pidän enemmän Simojoen tulkinnasta hahmosta, mutta sanottakoon Ylihukkalalle, että hänellä oli, jos ymmärsin oikein, vain 2 viikkoa aikaa harjoitella sänssin roolia ja siihen nähden varsinkin hän veti todella hyvin. Hahmoissa on huomattavissa selvästi erilainen energia. Siinä missä Simojoen säns on, kuten aikaisemmin sanoin, niin semmoinen vekkuli velikulta ja hihittäjä, höhöttäjä, niin Ylihukkala tuo taas tähän tämmöisen enemmän nonchalant, niin kuin tämmöisen rennon energian. Ja mä pidän tästä todella paljon, että Ylihukkala ei edes yritä lähteä kopioimaan Simojoen sänssiä. Se, että sä lähdet kopioimaan jotain toista, ei vaan toimi. Jokaisella pitää olla se oma tyyli, miten he vetää. Ja Ylihukkalan tulkinta sänssistä on myös mun mielestä todella helvetin hyvä. Se on paljon chillimpi, paljon nonchalantimpi, enemmän semmoinen kasuaali. Ehkä voisin sanoa, että ehkä Ylihukkala saattaa olla jopa niin kuin ehkä enemmän sänsmäinen veto. Vaikka pidänkin Simojoen tulkinnasta hieman enemmän, niin voin sanoa, että Ylihukkala saattaa olla jopa lähempänä todellisuutta. Hän ei improa ihan yhtä paljon ja hänen huumorinsa on paljon kuivempaa kuin mitä Simojoella. Joka tapauksessa molemmat veti todella hyvin ja Ylihukkala varsinkin siihen nähden, että hänellä oli tosi lyhyesti harjoitteluaikaa ja että hän ei ollut niin kuin ollut säns, niin hän veti todella hyvin. Ymmärtääkseni myös Ylihukkala oli niin kuin alun perin tämä toinen näistä vartioista, näistä homovartioista. Sen roolin hän veti myös loistavasti, vaikka onkin pieni rooli kyseessä. Mutta molemmat sänssit ihan huippuja, molemmat sänssit pelaa tosi hyvin Papaeruksen kanssa. Kiitos teille molemmille, te veditte molemmat saatana hyvän shown ja vaikutte tosi siisteiltä tyypeiltä molemmat. Ja kuten mainitsin, että seuraavaksi puhutaankin hieman toisesta luurangosta, nimittäin Papaeruksesta, jota näyttelee Miksu Väkiparta, joka toi itse asiassa tosi erilaisen Papaeruksen kuin mitä mä olisin ehkä alun perin ajatellut. Papaerus on yleensä nähdään tämmöisenä Skeletor-tyyppisenä hahmona, että hän puhuu semmoisella tosi ylikorostetulla aksentilla ja hän on tämmöinen eksentrinen. Ja tämäkin Papaerus on kyllä eksentrinen, mutta mä sanoisin, että Väkiparta tuo tosi vähän erilaisia piirteitä Papaeruksesta esille. Hän tuo tämän Papaeruksen lapsekkaan hahmon, ehkä voi sanoa jopa, että autistisen lapsen niin kuin esille. Ja se on mun mielestä todella loistava tulkinta Papaeruksesta ja voin hyvin niin kuin ymmärtää, että miksi se on niin kuin tehty näin. Hän on kuin ilmetty niin kuin pikkulapsi, joka on vaan luuranko jäbä. Hän on todella hauska, todella hupaisa. Ja hänen koominen delivery on kans erittäin hyvä. Mä tykkään hänen varsinkin niin kuin yliammutuista ilmeistä, mitä hän tekee jatkuvasti. Hänen ilmeily ja kasvojen liikkeet on todella hauskaa, kun hän vetää todella överiksen. Ja se on ihan todella hupaisaa katsottavaa. Hän on huippu, erittäin huippu. Puhutaanpa tässä välissä vaikka meidän kaikkien rakkaasta äidistä Torjelista. Vähän ehdin hänestä mainita jo, mutta häntähän näyttelee Timja Aunola. Ja jos oikein ymmärsin, niin Aunolalla on vissiin aikaisempaa musiikkikokemusta aika paljon. Oliko hän musiikinopettaja, taisi olla. Ja se kyllä näkyy. Nimittäin hänen vahvin puoli on ehdottomasti hänen lauluäänensä. Hänen äänensä kantaa todella kauas, kantaa todella kauniisti ja hänestä kuulee sen niin kuin voiman sieltä sisältä. Ja tässä kohtaa mainitsen sen verran, että kun mä olin viimeistä kertaa Undertale-musikaalia katsomassa, Näytä, että vahva oot tai Heartache alkoi soida, niin musiikki katkesi hetkellisesti. Siellä tuli joku tekninen ongelma ilmeisesti niin kuin audiopuolella. Se katkesi ehkä noin 10 sekuntin ajaksi kesken kaiken ja Aunola joutui vetämään pelkästään niin kuin omalla äänellään sen. Ja voin sanoa, että siitä huolimatta se oli niin kaunis. Se oli niin kuin, meni edes hetki tajuta, että vittu katkesko toi musiikki, koska Aunolan ääni vaan kantaa niin hyvin, hänellä on niin upea ääni, hän kantaa sen hahmon, kantaa sen roolin niin moisella antaamuksella, ettei niinku paremmasta väliä. No musiikki sitten saatiin takaisin ja se uudelleen starttasi se biisi parikymmentä sekuntia myöhässä, mutta se vedettiin kuitenkin tyylikkäästi ja hyvin ja ehdottomasti Aunola kantaa tämän hahmon voimakkaasti. Hän tuo tämmöisen äidillisen energian todella vahvana esille. Ja hän niin kuin tuntuu, vetää sen todella niin kuin lämpimän Torielin hahmon roolin niin hyvin kuin voi vaan vetää. Ihan todella upea suoritus. Muuten sanottakoon vielä, että Aunola vetää myös tämän Torielin vähän kylmemmänkin puolen, koska Torielhan osaa olla myös kylmä, etenkin Asgorea kohtaan. Tullaanpas tässä kohtaa vaikka siihen minun lempihahmoon, nimittäin Undyne, jota näyttelee iki-ihana Elia Liski, joka myös Nokkosnukkana tunnetaan. Ja te, jotka ette sitä tiedä, niin mähän on ollut Nokkosnukan fani jo todella pitkään. Mä itse asiassa joskus
monta vuotta taannoin. Sitten kuvasin tänne nopean shitposti-videon, missä mä gleissasin nokkosnukkaa ihan maasta taivaaseen. Hän tekee tosi siistejä fanikovereita erilaista anime-biiseistä muun muassa. Mä oon seuraillut häntä pitkän aikaa. Hän on sairaan siisti tyyppi. Mutta hän oli käytännössä ainoa, kenet mä tiesin ennen kuin mä menin katsomaan ekaa kertaa Undertale-musikaalia. Kaikki muut nämä näyttelijät on tullut mulle uusina niminä, mutta Elia on ollut mulle tuttu, tai ei tuttu, mutta tiesin hänet ennen sitä. Ja hän tuo niin lujan Undyne energian. Kun hän tulee lavalle, niin hän sitten tulee sinne saatanan lavalle, ja te sitten näette sen, että hän tulee sinne lavalle. Hänen energiansa on ihan loistava. Hän tulee niin isolla voimalla ja raivolla sisään, ja on kuin ilmetty Undyne. Hän kantaa sitä itseään, hän on uhkaava, hän on, voimakas, hän on karismaattinen, hän on niin upea tässä roolissa. Vaikka pari kertaa kävi tämmöisiä teknisiä vaikeuksia Undynen kostyymin kanssa, muun muassa oliko ensimmäisessä showssa yhdessä kohtaa huomasin, että hänellä silmälappu alkoi vähän lipsua, niin hänen piti vähän korjata sitä yhdessä kohtaa, mutta hän veti sen selvästi siitä välittämättä paino vaan lujempaa ja ei sitä edes tajua, jos hän kiinnitä huomiota. Viimeisellä showlla kanssa hänellä yhdessä kohtaa irtos toi toinen Undynen korva ja hän vaan sitten paiskasi sen siitä maahan ja jatkoi showta ihan muina miehinä. Ja se oli vaan hän on idoli. Hän on idoli. En voi muuta sanoa. Hän tuo Undynen voimakkaan persoonan esille niin uskollisesti ja hänellä on just aikaisempaa laulukokemusta. Hän laulaa todella hyvin ja todella voimalla. Joo. Kiitos sulle Elia, sä oot tuonut mun lempihahmon niin hyvin esiin. Ja tästä lempihahmoista puheen ollen päästään myös puhumaan Alphysista, joka on toinen lempihahmoistani. Kuten aikaisemmin mainitsin, olen suuri Alphys X Undyne laivattaja. Minulla on tämä laivakassi. Alphystä hän näyttelee Vera Konttinen, joka vetää erittäin hyvin. Hän tuo tämän Alphyksen hermostuneen nörttienergian niin kovaa esiin. Mä oon huomannut, että hänen mikissä on usein ollut teknisiä häiriöitä, mikä on vähän ikävä, koska hän osaa laulaa todella hyvin ja hänen äänensä on todella kaunista kuunneltavaa. Mutta sitten hän on vaan joutunut laulaa kovempaa ja pari kertaa hänen mikki ei muun muassa toiminut ollenkaan niin kuin shown kohdalla, mutta hällä väliä. Mä tykkään miten, olisiko Deadpan delivery hänellä on vitseissä. Muun muassa kun tulee tää quiz show ja Mettaton kysyy, että et kai auta Friskiä huijaamaan, niin tykkään tästä, miten Konttinen deliverää tämän en tietenkään lainen sieltä. Se tulee vaan, se on niin saatana. Vittu mä naurahdin sille niin paljon, se on vaan niin hauska. Hänen tulkinta on hellyyttävä, sydämellinen ja pidän tästä dynamiikasta, mikä heillä on Undynen välillä shown loppupuolella, kun koko jengi on koossa ja hahmot pääsee vähän interaktoimaan keskenään, niin tykkään tästä, miten Undyne ojentaa Alphykselle kukan ja Alphystä hän uhkii ja he puhuu tästä kalametaforista Asgorelle ja he on vaan ihania. Much love sinne päin teille molemmille, Veralle sekä Elialle. Te olette ihan sairaan siistejä ja te kannoitte nämä mun suosikkihahmot niin hyvin esille, että mä vaan hymyilen. Samaistun myös Alphykseen todella paljon, koska olen itsekin aika nörttisielu, nörttihenkilö. Tosin samaistun myös Undyneen, koska olen aika räjähtävä persoona myös. Puhukaamme Flowista. Flowia nähdään aika vähän shown aikana kaiken kaikkiaan. Häntä nähdään alussa ja lopussa, samoin kuin Torielia. Ja Flowia näyttelee Camilo Garcia Yläsaari, joka tekee Flowin roolin niin saakelin hyvin. Camilo myös muutamassa esityksessä on tuurannut Oliver Tompuria vihaisen nukkena. Hän vetää senkin hyvin. Ennen kaikkea, mitä Camilolta mulle on jäänyt mieleen tästä showsta, on, että hän vetää Flowin, varsinkin tämän naurun, niin hyvin. Hänen nauru on just se, miten kuvittelisi Flowin nauravan, miten Flowi nauraa pelissä. Ja se on vaan niin valloittava. Se nappaa koko yleisön huomioon, tuo tämän Flowin uhkaavuuden niin hyvin esiin. Ja hän on ylipäänsä todella vertahyytävä ja selkäpiitä karmiva Flowwi, kun hän osaa olla. Mutta hän vetää tämän Flowin vittumaisen kiusaajan persoonan myös todella hyvin. Hän se mitä hän tanssii ja liikehtii, niin se on vaan ilmetty Flowwi. Hänellä on lyhyt esiintyminen, mutta se mitä hän esiintyy, hän vetää sen niin hyvin. Ja niin tunteella, että hänestä näkee sen, miten vitullisella voimalla hän tulee sisään tänne. Hänen lauluäänensä on myös hyvä, oikein lapsekkaan kuulunen, tosi kimakka ja sopii hyvin siihen, mitä kuvittelen Flowiksi. Hän vetää myös tämän viimeisen kohtauksen, missä hän muuntautuu Asrieliksi, niin todella hyvin.
Ja nyt kun alettiin Asrielista puhumaan, niin siirrytäänpä itse Asrieliin. Nimittäin Emil Lehtinen näyttelee Asrielia. Hän on myös Monster Kidi, mutta puhutaan nyt pääasiassa Asrielista. Niin, kun puhuin tuosta Flowin naurusta, niin sanoisin, että Lehtinen vetää, kun hän tulee Asrielina paikalle shown lopussa, niin hän imitoi tätä naurua. Ja se sitoo mun mielestä todella hyvin Flowin ja Asrielin hahmon yhteen. Selvästi niin kuin tuo myös niille, ketkä ei ole peliä pelannut, niin kuin selväkseen, että tämä on sama hahmo kyseessä. Että niin kuin, hän on niin kuin vaan muuttanut muotoaan. Ja hän tekee sen todella hyvin ja osaa yllättävän hyvin imitoida Garcia Yläsaaren naurua. Kuten aikaisemmin jo puhuinkin, niin tämä kohtaus, missä Asriel kuolee, on sydäntä riipivä. Se oikeasti niin kuin iskee lujaa, se on tunteellinen ja olen monta kertaa ollut lähellä itkeä sen esityksen aikana. Mä en oikein pysty itkeä niin julkisella paikalta ja näin enemmän silleen omassa rauhassa, kun tunteet on vähän rauhoittunut, mutta se on käynyt aika lähellä parissa showssa ja en yhtään ihmettele miksi. Lehtinen tuo Asrielin niin voimakkaasti eloon, niin kun, hän ensinnäkin näyttää myös ihan upealta. Ai niin, mä en ole muuten edes ulkonäöstä puhunut melkein ollenkaan, mutta jokainen hahmo näyttää aivan itseltään, aivan upealta. Jokainen asu on ollut niin kun viimeisen päälle nätti, niin kuin just eikä melkein. Sanottakoon tässä niin kuin retroaktiivisesti myös kaikkiin muihin lisäyksenä. Mutta Lehtinen tuo tämän Asrielin niin kuin lapsekkuuden ja tämän traagisuuden esille. Hän todellakin toi mulle lisää niin kuin tajuntaa. Kyllähän mä oon aina tiennyt, että Asriel on surullinen hahmo, mutta niin kuin varsinkin sen niin kuin kerran, kun mä oon nähnyt nyt musikaalin, niin mulle tulee ja iskee lujempaa, että Asriel, vittu, että se on oikeasti surullinen hahmo, koska Asriel on ainoa, ketä ei koskaan saanut sitä onnellista loppua. Asriel on se, ketä joutui kärsiä viattomana lapsena. Hän ei koskaan halunnut kellekään mitään pahaa. Hänet tapettiin, hän kuoli, hän joutui vittu kärsimään kukkana ja hän vapautti kaikki, tapas Friskin ja siinä missä kaikki muut niin vapaana nyt, niin Asriel on ikuisesti vaan kukka. Ja se on todella surullista. Ja Lehtinen tuo tämän Asrielin hahmon traagisuuden niin hyvin esille. Puhutaan tässä samassa syssyssä myös Charasta. Charahan näyttelee Anni Vehviläinen. Hän on myös Muffetin näyttelijä ja mä en ymmärrä, miten voi olla jollakulla niin hyvä ulottuvuus tai range. Siis mä en aluksi edes tajunnut, että se on sama kaveri, ketä näyttelee molempia. Niin kuin eri tavalla hän vetää ne roolit. Ja tämä on absoluuttisesti kehu, absoluuttisesti niin kuin ylistän häntä tästä. Mä en ymmärrä, miten joku voi olla samanaikaisesti niin uhkaava kiero muffetti ja samanaikaisesti sitten niin hellyyttävä ja niin kuin koskettava Chara. Mutta Vehviläinen teki ihan loistavaa työtä tämän kanssa. Sulle valtavat propsit. Voisin sanoa jo tässä kohtaa, että vaikka olenkin suuri Alfyksen ja Andanin rakastaja ja pidän tästä viehätymäsusta niin kohtauksesta, niin voisin sanoa, että lempikohtaukseni koko musikaalissa on tämä Asrielin ja Karan yhteinen kohtaus. Se on se, mitä mä oon ehkä eniten pohdiskellut, eniten miettinyt, käynyt näitä sanoja läpi, käynyt tätä asiaa uudestaan läpi ja niin kuin miettinyt vaan. Se on yksinkertaisesti vaan niin kaunis. My days. Te olette upeita, molemmat. Aleksandra Eskelinen. Hän näyttelee sekä Asrielin God of Hyperdeath-versiota että Snowdin Townin kauppiaspupua. Näistäkään mä en aluksi tiennyt, että hän on sama näyttelijä, ketä vetää sen molemmat. Haluan sanoa hänestä lyhyesti. Luonnollisesti, koska hän ei ole niin paljon näytöllä, niin hänestä ei ole yhtä paljon sanottavaa, mutta sen verran mitä hän on näytöllä, hän tekee molemmat roolinsa todella hyvin. Tämä kauppiaspupu pistää vähän lore-droppia tästä Friskille ja hän on niinku suloinen ja oikein viehättävä. Semmoinen niinku, antaa vähän samanlaista äitienergiaa kuin Toriel. Tai ehkä äitienergiaa, mutta semmoinen niinku kiva naapurin täti, voisi sanoa melkein. Naapurin täti tai oma täti tai semmoinen niinku mukava täti. Ja kun taas God of Hyperdeathina hän laulaa upeasti, se mitä laulaa, ja hän nyt ei paljon päästä tanssimaan, mutta se mitä hän niinku elehtii ja liikkuu siellä lavalla, niin tykkään todella paljon, miten tämä pienempi Asriel, he niinku matchaa toistensa liikkeitä. Pieni Asriel, tai lapsi Asriel on jatkuvasti God of Hyperdeathin takana, ja heidän niinku vetää synkassa tämän shown, ja se on todella tyylikäs. Ja ylipäänsä koko tämä Asrielin taistelu on niin näyttävä ja tyylikäs, kun siellä on nämä viuhkat, mitkä on yhdistelmää Asgoren sekä Torielin liekeistä ja niinku sateenkaaria, ja sitten siellä on niitä tähtiä, ja se on vaan niinku räjähtävä show. Niin, hänelle myös suuret propsit. Miten on mennyt näin pitkään, että en ole puhunut tästä hahmosta? En edes tajua, mutta puhukaamme seuraavaksi metallisesta ystävästämme, nimittäin Mettatonista. Mettaton,
jota näyttelee Taina Bloigu, joka on ihana. Ja jos pitäisi yhdellä sanalla kuvata tätä roolisuoritusta, ja olenkin monta kertaa kuvannut tällä sanalla, muun muassa Instagramissa, niin sanoisin, että slay! Jos on joku, joka varastaa shown, niin se on hän. Hän astuu lavalle ihan niinku tosta noin vaan, ilmestyy paikalle ja vetää spottivalot suoraan itseensä. Hän ottaa koko tilanteen haltuun välittömästi just sillä energialla, mitä sä Mettatonilta oletat. Luonnollisesti tässä showssa ei olla pystytty tehdä sitä revealia, kun Undertaleissähän Mettaton on vittu boksi ensin. Niin tässä hän ei luonnollisesti ole boksi, vaan hän on ihan ihmishahmossaan tai niinku humanoidihahmossaan koko aika. Mutta hänellä on ensin ajasta tämä hänen punainen niinku reporterin takkinsa päällä, mikä hänellä nähdään myös pelissä. Ja sitten kun tulee hänen bossitappeluun, niin tämä punainen takki on heitetty helvettiin ja hänellä on tämä täysi robottimuotoisa, joka on vaan niin tyylikäs. Se on niin upea. Hän on muuten monta kertaa cosplayannut myös Mettatonia useissa koneissa. Ja jos hänet siellä spottaatte, niin käykää kehumassa, että vitu hyvin veditte. Tai en tiedä, ootko nähnyt musikaalia, mutta niinku, hän on siisti. Hän tekee niin upea roolisuorituksia. Kuten aikaisemmin sanoin, niin mä olen hämmästynyt, miten hän saa laulettua ne Mettatonin biisit, koska ne on vaan niin nopeatempoisia ja niin vaikeita sanavitun sokkeloita. Mutta hän saa sen näyttää vaan yksinkertaisesti vaivattoman helpolta. Ja en käsitä miten, mutta hän on rautainen ammattilainen, pun intended. Hän on myös todella hauska, sanotteko näin. Sanoin jo, että hauskimmat hetket on varmaan niin kuin Sanssin kanssa. Hänellä on hauskimpia gaggeja mun mielestä, mutta hyvänä kakkosena on varmaan just Mettaton, koska ne vitsit, mitä hänellä on, niin ne on todella hauskoja. Hän toimittaa just semmoisella diiva-energialla, mitä Mettaton on. Ja nyt kun päästiin Mettatonista puhumaan, niin puhutaan myös Burger Pantsista, jota näyttelee ohjaaja ja käsikirjoittaja Niki Mustaparta, josta aiemmin jo puhuimme. Hänellä ei ole niin iso rooli, mutta samalla tavalla kuin Mettaton, niin hänkin on todella shown varastaja. Ei ehkä ihan samaan pisteeseen asti, mutta hän saa ehdottomasti kyllä suuren niin kuin huomioon heti, kun hän astuu paikalle. Ja he jakaa just paljon, tai käytännössä kaikki kohtauksen Mettatonin kanssa. Ja heidän dynamiikka on ihan uskomaton. Se niin kuin heidän ees taas, niin se on ihan loistava, ihan huikea. Tykkään sitä heidän sananvaihdosta, heidän sadattelusta. Siitä, miten Burger Pants valittaa aina duunista ja Mettaton vähän vittuilee, että tuppa tekee töitä, mistä sulle maksetaan. Ja he myös improaa jonkun verran muutamissa showssa. Muun muassa viimeisessä showssa, minkä mä näin, niin rakastin sitä, kun kohtaus on päättymässä. Burger Pants sanoi jotain, että pomo, nyt on vappu, eikä voitais niinku, eikö mä vois mennä himaan tai jotain. Mettaton vetää ihan HC trash outit vapuista ja pääsiäistä tai mistä lie, ja se on vaan niinku, vittu mä nauroin sille. Aiemmin pääsi jo puhumaan hieman Napstaplugista, eli Amanda Kimpan päästä. Samoin kuin Torielilla, hänellä on myös upean kaunis lauluääni, korvia hivelevä. Napstaplughan on mun mielestä aina ollut semmonen tragikoominen hahmo Undertaleissa. Undertaleissa on aina hauska nähdä Bluukia, mutta se on samaan aikaan vähän niinku surullisen koominen, niinku, että sä vähän hymyilet, mutta samaan aikaan fiilaat, että voi harmi, kummitusparka. Mutta Kimpanpää tuo Napstaplugille ihan erilaisen näkökulman, nimittäin hän ei ole samalla tavalla niinku koominen hahmo. Hänellä kyllä on myös vitsejä ja hän on kyllä hauska, mutta se ei ole ehkä ihan yhtä iso osa se koomisuus tätä hahmoa, vaan enemmänkin se niin kuin hahmon traagisuus ja se niin kuin hellyyttävyys, se, että tää on niin kuin oikeasti vitun yksinäinen kummitus, kellä ei oikeasti ole ketään ja hän pääsee näkemään niin kuin jonkun, joka on hänelle ystävällinen ja hän soittaa Mettatonille tästä, että hän jää kaipaamaan tätä ja se on niin kuin vaan hellyyttävä ja sydäntä niin kuin syvästi koskettava. Se tuo loistavan kontrastin Mettatonin taisteluun, kun se on just tullut intensiivinen Death by Glamour ja sitten tulee serkku täällä pitkästä aikaa, niin se on vaan todella hyvä kontrasti. Kimpanpää ei ole myöskään hänellä ei ole kovin paljon kohtauksia, mutta ne kohtaukset, mitä hänellä on, niin ne on todella hyviä ja ne on hyvin käyttöjä, hyvin tehtyjä ja hyvin toteutettuja. Hänelle kehut ja loistavaa työtä teit sinäkin. Sitten kuningas Asgore. Ja häntä näyttelee Pertti Kröger. Ja Asgore on myös semmonen hahmo, ketä ei näe kovin paljon, mutta hänellä on niin iso rooli loppupeleissä koko tuohon tarinaan, että oli tärkeää saada se oikein ja Kröger tekee sen oikein. Se näkee, että kyseessä on selvästi niin kuin traaginen hahmo, joka on myös niin kuin
itse aiheutettu. Niinku, se on niinku tavallaan tragedia, joka on niinku osittain itse aiheutettu. Ja hän on niinku säälittävä, mutta todella voimakas ja todella uhkaava persoona. Kröger tuo tämän täydellisesti esiin. Hänen liikkeet, hänen puheet ja hänen line deliveryt on uskomattoman hyviä, uskomattoman painavia ja niin kuin sä tartut jokaiseen sanaan kiinni, mitä hän sanoo. Varsinkin se, kun hän esittäytyy Friskelle ensimmäisen kerran, niin se kohtaus vaan tuntuu. Sen tilanteen paineen ja vakavuuden, niin sä niin kuin tunnet sen ja aistit sen jokaisella solulla, että nyt on niin kuin oikeasti vittu vakava tilanne meneillään. Niin kuin, kun Asgore tulee ja sanoo, että nyt on kaunis päivä mennä ulos vaikka heittää palloa, niin tuommoinen todella casual line, niin kuin, vaikka jos mä sanon ton, niin toi kuulostaa ihan casual jutulta, niin se miten hän sanoo sen line, deliveraa sen linein, niin siinä on vaan se voima ja paino, minkä Asgore tarvitsee. Hänellä on uskomaton lauluääni ja varmasti muistettavin kohtaus hänellä on se, kun jälleen kerran palaan lempikohtaukseen, niin kun Asriel kuolee, Asgore julistaa, että nyt tästä lähtien jokainen ihminen, joka tänne putoaa, niin sieltä lähtee sitten henki. Niin se, miten hän kantaa tämän kohtauksen, niin vaikka häntä ei edes nähdä muuta kuin videonauhalla ja vaan niin kuin tästä, tämä kohta hänestä nähdään, ei edes kasvoja näy, niin hänen äänensä on upea ja hänellä on semmonen suuri presence, frame, mikä ikinä. Loistava roolisuoritus. Musta tuntuu, että mä oon pikkuhiljaa saanut puhuttua suurimman osa asioista, mistä mä oon halunnut puhua. Tää video on jotain, minkä mä oon halunnut kuvata siitä lähtien, kun mä ensimmäisen kerran näin Undertale-musikaalin. Kuten mä sanoin, mulla ei tosin ole kokemusta videoiden tekemisestä ja mä en ole tässä kovin hyvä, joten mä prokrastinoin tätä tosi pitkään. Mutta nyt kun mä näin sen viimeisen kerran, niin mä koen, että viimeistään nyt on pakko puhua tästä asiasta. Mä oon myös kuvannut tämän videon tosi monta kertaa uudestaan, tai ainakin osittain. Mulla on tullut tosi paljon esteitä vastaan tässä, muun muassa äänen ja kuvan ja kaiken muun kanssa. Ja tää ei vieläkään ole hyvä, mutta tää on paras versio tästä videosta, minkä mä voin tehdä. Kun tää video on julkaistu ja tehty, niin tulee varmasti asioita mieleen, mitä mä olisin voinut vielä sanoa. Mä en usko, että tää video, mä voisin ikään koskaan tehdä tätä täydelliseksi. Se on vaan niinku, on vaan liikaa asioita, mistä puhua. Mä tiedän, että tää on ollut tosi pitkä video, mutta mä haluan kiittää sua, jos sä oot oikeasti kattonut tän tänne asti, tai vaikka sä olisit vaan kattonut osan tästä, niin lämmin kiitos sulle, kun oot tehnyt tän, ja lämmin kiitos jokaiselle, joka on ollut mahdollistamassa Undertale-musikaalia toiveista ja unelmista. Teidän shown takia mä oon alkanut uskoa unelmiin jälleen kerran. Mä oon alkanut olla toiveikkaampi tulevaisuudesta, ja musta tuntuu, että mä en enää elä samalla tavalla, miten ennen. Mä ainakin haluan uskoa, että mä olisin parempi ihminen, mitä mä oon ennen ollut. Mä oon joutunut käsitellä paljon asioita ja tää kuvaaminen on ollut vaikeaa myös sen takia, koska mä oon tosi tunnekuohuissa ja mä oon varsinkin viimeiset päivät ollut todella masentuneena ja alakuloisena ja se on ollut tosi vaikeeta, mutta mä oon tyytyväinen, että mä nyt sain niinku tän hoidettua. Ja nyt kun mä istun vielä täällä metsässä puhumassa, niin tämähän on vielä tää helppo osuus, koska mä vaan jauhan. Kohta mulla tulee tää vitun editointityömaa eteen ja minä, joka ei ole koskaan kunnolla käyttänyt mitään editointisoftia, niin jippii. No se on Otso täältä editointipöydättäkaa terve. Voin sanoa, että jippi on tasan oikea sana, mitä käyttää, koska tää on ollut tosi vaikea oppimisprosessi. Mä en vieläkään tiedä oikeastaan, mitä mä teen ja mä oon oikeasti ihan hukassa täällä. Mutta tää homma alkaa pikkuhiljaa olla paketissa. Luojan kiitos. Tää musikaali on ollut mulle niin merkityksellinen asia. Tää on ollut mulle valtavan koskettava ja tärkeä asia ja mä oon ollut siitä asiasta aika äänekäs muun muassa Instagramissa ja kaikilla mun alustoilla ja mä koen, että mun on pakko vaan tehdä tää video, jossa mä vähän puhun näistä asioista. Multa jäi varmasti paljon yksityiskohtia ja paljon juttuja sanomatta ja se on ihan ok. Tästä videosta ei saa täydellistä tekemälläkään. Mä en tiedä, tuuks mä tekemään nyt videoita niinku lisää. Mä en ole varma, mitä mä oikeastaan niinku tällä kanavalla haluan tehdä. Kuten mä sanoin, mä en oo mikään YouTubettaja. Mä oon vaan vittu shitpostaja lähinnä. Mutta ehkä. Jos mulle tulee jotain aiheita, mistä mä haluan puhua, niin saatan tehdä jonkun toisen tämmöisen vastaavan. Ja jos tätä ei kukaan katso, niin ihan fine. Sitten mä höpisin täällä itekseen tässä, mutta ainakin mä sain purettua asioita ja käsiteltyä vähän tunteita. Musta tuntuu, että tää helpotti tosi paljon. Ja joo.
Kiitos jokaiselle Undertale-musikaalissa mukana olleelle, joka on ollut sitä mahdollistamassa. Te olette koskettanut mun elämää todella paljon. Sinulle, joka olet ollut Undertale-musikaalissa mukana, isossa roolissa, pienessä roolissa, taustahommissa, missä tahansa roolissa, auttamassa, mahdollistamassa mitenkään. Kiitos sinulle. Sinä olet ollut tärkeä osa tuota musikaalia, ja musikaali on ollut tärkeä osa minun elämääni. Kiitos kaikille, jotka katsoitte tämän videon. Ehkä nähdään jossakin, ehkä nähdään uuden videon parissa, en tiedä. Kiitos ja hei. No se on Otso vielä täällä jälkipuheitten kanssa, terve. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon osittain, kokonaan tai mitä ikinä. Mä en ole oikeastaan koskaan ennen tehnyt näin pitkiä YouTube-videoita tai pitkiä YouTube-videoita kunnolla ollenkaan, joten tää oli aikamoinen haastava projekti. Mutta mä oon tyytyväinen, että mä sain tämän tehtyä. Olisi ollut paljon asioita, mistä mä olisin vielä voinut puhua, paljon roolisuorituksia, paljon kohtauksia, mutta se on mitä se on. Tähän loppuun vielä mä haluan nimetä jokaisen henkilökohtaisesti tästä tiimistä ja kiittää teitä vielä viimeisen kerran. Eli kiitos Asla Huikuri, Timi Aunola, Joonas Simojoki, Miksu Väkiparta, Elia Liski, Vera Konttinen, Taina Bloigu, Pertti Kröger, Camilo Garcia Yläsaari, Emil Lehtinen, Aleksandra Eskelinen, Loki Vedenpää, Oliver Tompuri, Mikael Ruokoranta, Amanda Kimpanpää, Niki Mustaparta, Juuso Ylihukkala, Sauli Vannas, Anni Vehviläinen, Anna Bloigu, Krista Kokki, Kane Kuikka, Saara Kämäräinen, Lilja Laitinen, Samuel Mustajoki, Milja Ojala, Veikko Paasi, Alma Tamminen, Maka Tompuri, Mihu Voutilainen, Jade Väisänen, Henna Jouttela, Virva Kiljunen, Aino Luukkanen, Sini Minkkinen, Outi Pekkola, Aino Asikainen, Joel Lankkinen, Suvi Jaaramaa, Roy Rolin, Laura Autio, Onsku Ojanen ja Tytti Vähäsarja. Kiitos teille jokaiselle, te olette ihan huipputyyppejä kaikki. Undertale musikaalin kaikki viralliset tilit löytyy mun videon kuvauksesta. Mä en niitä saanut näyttyä tuossa videolle, koska mä oon oikeasti tosi lapainen, mitä tähän editointiin tulee. Toivottavasti annatte sen anteeksi. Tää oli nyt tämmönen video tällä kertaa ja ehkä vielä joku päivä innostun tekemään lisää. Mutta nyt taas eteenpäin. Kiitos jokaiselle musikaalissa olleelle. Te ette oikeasti edes ymmärrä, miten iso asia toi teidän show oli mulle. Ja muistakaa, mitä ikinä tapahtuukaan, pysykää päättäväisinä.